Feto ry, eli filosofian opettaja-ainejärjestössä, joista viimeiset 10 vuotta puheenjohtajana. Olen ollut väsäämässä oppikirjoja ja opetussuunnitelmia ja kaikkea sellaista, että onhan tätä ETtä nähty jonkun verran. Moikka kaikille, eli mä olen Amanda Lindström täältä Ressun lukiosta ja olen opiskellut sekä uskonnonopetuksessa että ET-opetuksessa. Ja näkökantaa löytyy sitten näihin kumpaakin aineeseen ja ihan omakohtaista kokemusta. Joo, moi mun puolesta kaikille. Mä oon Anu Aarnio, luokanopettaja ja historian aineenopettaja. Oon tällä hetkellä olen äitiyslomalla, mutta toimin luokanopettajana Espoossa ja oon muutama vuosi sitten valmistunut täältä Helsingin yliopistosta. Mä oon luokanopettajana opettanut sekä uskontoa, evolutuskontoa, että sitten elämänkatsomustietoa. Ja oon ollut koko mun opiskeluajan, mä olin semmoinen niin kuin koulutuspolitiikkanörtti ja perehdyin tämänkaltaisiin asioihin silloin. Hauska olla täällä tänään. Joo, iltaa. Mä oon Tuula Vinko ja oon kouluyhteistyön asiantuntijana kirkkohallituksessa. Ollut siellä nyt 5 vuotta ja taustaltani olen pappi ja uskonnon ja psykologian opettaja. Kuuluuko tästä näin? Joo. Niin, eli mä oon Kaisa Robbins ja mä oon täällä nyt kantelupukki.fi-verkkopalvelun edustajana, mutta mä oon siis semmoisen yhdistyksen kuin Uskonnottomat Suomessa ry:n puheenjohtaja. Eli mun tehtävä on niin kuin ajaa uskonnottomien etuja. Ja mä teen sitä hyvin paljon niin kuin yhtenä kantelupukin taustavoimista. Eli mulla on niin kuin kokemusta lähinnä näihin koulujen uskonnon opetusasioihin ja uskonnon harjoitusasioihin sieltä kantelupukista, kun sinne jatkuvasti otetaan yhteyttä, pyydetään apua ja neuvoa ja tehdään kanteluita aluehallintovirastoihin ja niin edelleen. Tämä palvelu avattiin tammikuussa ja siinä on aika hyvin tullut kyllä tuntumaan siihen koulujen arkipäivään, että meillä on, tai siis ne valtaosa ihmisiä, ketä ottaa yhteyttä sinne, niin niillä on asia kouluja koskien, että se palvelu on myös päiväkodeille suunnattu, mutta niitä on hyvin vähän tullut. Mutta mä just katsoin tänään, että meillä on siellä tammikuusta alkaen tähän päivään mennessä, niin on tullut niin kuin ilmoitettu meillä ongelmista noin 50 tapauksesta. Että nämä on hyvin yleisiä nämä ongelmat ja sen takia mä olen täällä keskustelemassa. No niin, moi vaan. Olen Esa Ylikoski ja uskonnottomien ihmisoikeuskulttuurijärjestö Vapaa-ajattelijoiden liiton pääsihteerin tehtävässä luottamustoimisessa eli vapaaehtoistyönä sitä teen. Olen myöskin ihmisoikeusvaltuuskunnan jäsen, joka on ihmisoikeuskeskuksen yhteydessä Suomen ihmisoikeusinstituutio, kansallinen. Ja täällä sitten ajattelen ja tuon esiin näkökulmia uskonnottomien näkökulmasta ensisijaisesti, eli ateistiagnostikkojen, skeptikkojen ja uskontoihin välinpitämättömästi suhtautuvien, niin kuin Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on määritellyt, että ketä kaikkia uskonnottomiin oikein kuuluisi. Ja sopinee varmaan nyt mainita, että mulla on tähän elämänkatsomustietoon läheinen suhde sitä kautta, että vaikka olen 2000-luvulla työskennellyt humanistisessa ammattikorkeakoulussa ja yhteisöpedagogikoulutuksessa ja tutkimuskehittämistehtävissä, niin sitten koulutusammatti, historia- ja yhteiskuntaopettaja toi minut elämänkatsomustiedon opettajaksi 1985 Turussa. Ja opetin sitä sitten siellä ja myöskin Vantaalla siirryttyäni tänne.
ja pari vuotta ehdin opettaa uskontojen historiaa ja siveysoppiakin. Mutta sitten 90-luvulla siirryin aikuiskoulutukseen ja kansanopistossa oli aikuislukion opetussuunnitelman mukainen ryhmä, joka opiskeli myös elämänkatsomustietoa. Ja siinähän kävi niin, että kun he saivat valita aikuisina sen, että uskonto vai elämänkatsomustieto, niin kuutena vuotena oikeastaan kaikki taisi valita sen elämänkatsomustiedon. No sitten myöskin nuorempi tyttäreni on ollut 12 vuotta tässä 2000-luvun alussa elämänkatsomustiedossa, ja nyt sitten vanhempien tyttärien lastenlapsia on 5 kappaletta, ja heistä vanhin poika on elämänkatsomustiedossa toisella luokalla ja 7-vuotiaana. Eli tässä on eri sukupolvista niin kuin kokemusta ja myös koulukokemusta. Ja myös se, miksi mä liityin vapaa-ajattelijoihin siellä Turussa, niin oli se, että havaitsin, että vaikka meillä sen ET-ryhmän kanssa meni ihan hyvin, niin kuitenkin nämä jatkuvat aamuhartaudet ja sekä seurakunnan että uskonnonopettajan taholta hartauksina että kirkkokäynti ja muut, niin toi esiin ajatuksen, että tämä ei nyt ihan ole niin kuin laillensa. Kiitoksia. Tullalla oli jotakin. No haluan vaan tarkentaa, koska esittää niin lyhykäisesti, että minulla on tässä kummallinen rooli tässä paneelissa, niin kuin huomaatte. Ja tietysti mulla itsellä herää kysymys, että mikä on paneelin tarkoitus, kun asetelma on, mikä on. Mä edustan siis luterilaista kirkkoa. Täällä pitäisi olla erikseen uskonnonopettajien liiton edustus ja täällä pitäisi olla erikseen vähemmistöuskontojen edustus, mutta sitä ei ole. Joten mulle yritetään kai nyt jotain kolmoisroolia tässä sälyttää. Katsotaan, kuinka käy. Tuosta nimenomaan, kun Tuula mulle jo sähköpostilla huomautteli tästä, niin näin yhden uutisklipin, missä oli arkkipiispa Leo, joka keskusteli tästä Kulosaaren mallista. Saatte puhua siitä yhdessä vielä erikseenkin. Niin siinä oli suunnilleen hänen pääasiat tämmöiset, että oppilaat opettavat toisiaan. Enemmistöuskonto hallitsee, koska opettaja on evlut ja suurin osa oppilaista on evlut. Ja hän oli sitä mieltä, että sitten niin kuin ei hänen oppilaat, eli ortodoksioppilaat ja vähemmistöuskontojen oppilaat, eivät saa riittävästi tietoa omasta uskonnosta, sitä perustietoa. Sitten tosiaan valitaan, niin minä olen ollut flunssassa, että toivottavasti ääni kestää ja pää kestää. Saa huomauttaa, jos on asiaton. Ensin minun lempikysymykseni. Teillä on sellaisia kyllä-ei-lappuja siellä. Onko katsomus, siis että uskonto tai ei-uskovainen, niin onko se teidän mielestä yksityisasia, kyllä vai ei? Onhan se yhteisöllinenkin asia, mutta pitääkö se olla valtiollinen, se on sitten toinen asia. Tämä mun mielestä on niin kuin aika mielenkiintoista, koska suurin osa teistä vastasi, sä saat vastata Tuula vielä, niin vastasit, että kyllä. Niin sitten kun lapsi menee kouluun, niin hänen pitää ruksia tai hänen vanhemmat ruksia sinne, että mihin uskontokuntaan hän kuuluu tai kuuluuko mihinkään. Että mä oon ihmetellyt, että tämmöistä periaatteessa se rekisteröidään, pidetään yllä kouluissa jonkun sortin ihmeellistä rekisteriä, että mitenköhän se on mahdollista nykypäivänä. Mutta Tuula ensin, kun sulla oli kyllä ei. Niin, siis onhan se toki myös yksityisasia, siis yksityinen uskonnon harjoittaminen ja omat uskonnolliset kokemukset ja tunteet, jos ajatellaan kaikkia uskonnon ulottuvuuksia, niitä 7, mitä nyt yhdessä luokituksessa on, niin toki osa niistä on yksityisiä, mutta sitten osa on yhteisöllisiä ja yhteisiä. Että siksi vastasin sekä että. Anulla oli. Joo, mä vastasin tähän vahvasti kyllä. Ja tämä oikeastaan liittyy niin kuin hyvin keskeisesti siihen, että miksi mä oon täällä tänään. Eli se jäi tuosta esittelystä pois tämä kansalaisaloite, jonka olen yksi vireillepanija tällaisessa kansalaisaloitteessa, joka ajaa kaikille yhteistä katsomusopetusta peruskouluun. Eli sellaista opetusta, jossa emme ensinnäkään kysyisi, että mistä uskontokunnasta kukakin sinne kouluun tulee, vaan uskontokuntia erottelematta, heitä oppilaita siihen niin kuin tiettyyn uskontoon lokeroimatta, opettaisimme heille yhteistä
yleissivistävää katsomusopetusta, joka lähtisi sitten rakentamaan hyvin vahvasti jokaisen oppilaan omaa maailmankuvaa ja katsomusta. Ja tämä meidän kansalaisaloite on tosiaan vireille pantu tuossa elokuussa ja kerätään siihen nimiä. Nimiä nytten lähes 10 000 nimeä on tällä hetkellä kasassa ja pyritään saamaan se aloite eduskuntaan. Ja mun mielestä yksi semmoinen ihan konkreettinen, mitä mä oon niin luokanopettajana kokenut, niin tämä on mun mielestä ollut ihan aidosti semmoinen hämmentävä tilanne, missä mä oon joutunut, että jos opettaja tai oppilas on kysynyt minulta, että saanko voisinko vaihtaa elämänkatsomustiedon opetukseen, niin siitä seuraa opettajalle sellainen sarja kysymyksiä, että pitää selvittää, että no, oletko luterilainen vai oletko ortodoksi vai mikä kenties on niin kuin kotona niin kuin katsomuksenne, jotta voi niin kuin esimerkiksi edes tällaiseen kysymykseen vastata, koska meillä ei tällä hetkellä lainsäädäntö anna oppilaille yhtäläisiä oikeuksia ja velvollisuuksia. Mä koen hyvin vahvasti, että se, että onko uskovainen tai ei-uskovainen tai mihin uskontokuntaan tai kirkkokuntaan kuuluu, näähän ei välttämättä ole sama asia ollenkaan, että voi mieltää itsensä uskovaiseksi ja silti olla kuulumatta esimerkiksi mihinkään tiettyyn kirkkokuntaan, mutta nämä on mun mielestä hyvin vahvasti kuitenkin henkilökohtaiseen piiriin meneviä kysymyksiä. Kiitos. Amandalta minun piti kysyä, kun sä sanoit tuossa ensin, että sä oot ollut sekä uskonnon että ET-opetuksessa, niin oot sä ollut uskonnonopetuksessa niin peruskoulussa? Joo, eli vaihdoin uskonnon opetuksesta pois ET:hen tuossa 9. luokan alussa, kun erosin kirkosta. Ja sitten siitä eteenpäin olen ollut ET-opetuksessa, mutta jo ihan niin kuin ala-asteelta asti olen toivonut, että olisi voinut olla ET-opetuksessa. Mutta jäin sinne uskonnon opetukseen ihan vaan siitä syystä, että kaikki kaverit oli siellä. Että siitä on vähän jäänyt ikävä fiilis, koska ET:ssä ei ollut ketään muita. Että siellä uskonnon opetuksessa sitten olin. Hukripys. Niin, ei, siis ajattelin, että kun vastasin myöskin, että kyllä, mutta mullakin kävi mielessä tämä, että ei-korttia olisi voinut vähän vilauttaa, että esimerkiksi nyt tämä Amandan kokemus, niin tämähän kertoo juuri siitä, että se on myöskin sosiaalinen ja yhteinen asia se, että ja varsinkin voisi ajatella, että pienten lasten kohdalla tämä on tietysti hankala juttu, että jos me puhutaan aikuisista tai späisistä ihmisistä, niin mä vastaan ehdottomasti, että se on kyllä. Jokuhan voi sitten valita sellaisen uskonnon tai uskonnon harjoittamisen tavan, joka on esimerkiksi kovin näkyvä ja sosiaalinen ja muuta. Ja joku voi keksiä jonkun ihan vaikka oman juttunsa ja tehdä sitä tasan neljän seinän sisällä. Mutta että lasten kanssa on nimenomaan pienten lasten kanssa, niin kieltämättä vähän ongelma, että onko se kuinka niin kuin ainakaan sen lapsen oma yksityisasia ja missä se vanhempien määräysvalta menee ja missä sitten kuinka hyvät meidän lait tällä hetkellä on sitten niitä jotenkin todentamaan. Kiitos. Esa, ole hyvä. Nythän Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on ihan pari vuotta sitten tehnyt semmoisen päätöksen, jossa se on niin kuin painottanut, että valtion ei tulisi järjestää sellaista tilaisuutta, jossa ihminen tai perhe joutuu niin kuin vasten omaa tahtoaan tuomaan julki uskonnollisen katsomuksensa tai uskonnottoman katsomuksensa. Ja tämä on nyt sellainen asia, joka vaatii varmaan vielä tutkintaa sitten Suomessa, että koska sitten tietyissä tilanteissa koulu tai armeija tai joku muu valtiollinen instituutio asettaa kuitenkin ihmiset valinnan eteen, että esimerkiksi osallistuuko Jumalan palvelukseen vaiko ei, tai johonkin muuhun uskonnolliseen juttuun, niin siinä mielessä tämä kysymys on, että uskonto kuuluu tähän yksityisyyden suojan piiriin ihan samaten kuin poliittinen vakaumus, mutta se Suomessa sitä kohdellaan, vaalisalaisuus on voimassa, mutta ja sitä varjellaan kovastikin, mutta sitten ja se toinen asia totta kai saa tuoda esiin poliittista kantaa tai uskontoa, mutta siis, että jos haluaa pitää sen salassa. Ja tämähän koskee myös paitsi suomalaisia, niin myös maahanmuuttajia, jotka ei ole vielä Suomen kansalaisia, että ne eivät välttämättä halua tuoda aina esille, että mitä suuntausta tai on myös ex-muslimeja tai ateisteja esimerkiksi Helsingissä, mutta sitten myöskin, että onko näitä mitä suuntauksia, niin siinä mielessä tämä on semmoinen asia, hyvä kysymys ja varmaan vaatii vielä pohdintaa niin kuin eri puolilla, varsinkin sitten kun tämä yhdenvertaisuuslaki ja muu on myös uusi. Kaisalla oli sitten. Joo, niin mä vastasin kanssa kyllä, eli taisi, että mun mielestä uskonnon tai katsomuksen pitäisi olla, sehän tällä hetkellä ei ole, mutta sen pitäisi olla yksityisasia ja erityisesti just kouluissa
erityisesti ala-asteella, niin minusta olisi erittäin tärkeää, että lapsia ei luokiteltaisi siellä sen mukaan, että mihin uskontokuntaan ne kuuluu tai ei kuulu. Erityisesti kun meillä on se tilanne, että meillä on hyvin voimakas niin kuin enemmistö uskontoa tässä maassa olemassa, ja se johtaa käytännössä siihen, että sitten kouluissa ne jotka, erityisesti jos on niin kuin pieniä vähemmistöjä, niin niitä niin kuin väistämättä syrjitään kouluissa sen takia, että kaikki menee sen enemmistön mukaan, ja se on se oletusarvo, ja sit, että luki niin kuin säännöksissä ja opetushallituksen ohjeessa mitä hyvänsä, niin käytännössä kuitenkin niin kuin valtaosassa Suomen kouluja ja sitten niitä pienkatsomuksia syrjitään. Et kyllä se olisi hyvin tärkeää, että niin kuin ei pieniä lapsia eroteltaisi sen uskonnon perusteella. Tuulalla oli vielä. Ensinnäkin tuohon kommenttina, niin entäs kun se pieni lapsi on nimeltään Muhammed tai Ahmed, niin eikö se nimikin jo kerro jotakin hänen kulttuuritaustastaan, tai hän kantaa huivia, tai on joku uskonnollinen symboli kaulassa, että eihän nämä ole. Nämä on sellaisia asioita, että nämä voi halutessaan kätkeä tai sitten aina ei voi. Mutta tähän, mihin varsinaisesti halusin puheenvuoroni, niin tässä on nyt sekin, että mitä me sillä uskonnolla tässä tarkoitetaan. Että tarkoitammeko me nyt siis puhtaasti sitä uskonnon harjoittamista, sitä kulttia, vai tarkoitammeko me uskontoa kulttuurisena ulottuvuutena, vai jolloin sehän ei voi olla yksityisasia. Se on kaikissa yhteisöissä läsnä yhteiskunnassa, vaikuttaa siellä osin kätketysti, osin näkyvissä. Kaisalo. Niin mä vaan tuohon kommenttina tähän Ahmed-lausahdukseen. Mulla on kyllä se kokemus, että lapset tuossa iässä vielä, kun just noin tuommoisia 7-vuotiaita ja niin edelleen, niin eihän lapset tajua, että Ahmed on erilainen nimi kuin Matti. Ne oppii sen siitä, että koulussa ne erotellaan eri ryhmiin. Sitten vasta ne tajuaa, että ahaa, noin onkin erilaisia. Siis mulla on niin kuin ihan henkilökohtaista kokemusta siitä, että ei tuommoiset 7-vuotiaat lapset, niin kuin esimerkiksi muistan mun kauan aikaa sitten mun veljen lapset, kun ne asuivat Floridassa ja ne kertoo kotona, että kun ne oli löytänyt uuden hyvän kaverin ja sitten vanhemmat hölmöineet eti kysyä, että onko se kaveri musta. Niin sitten lapsi katsoi ihan niin kuin hölmönä, sanoi, että ei se tiedä, ei se ollut kiinnittänyt huomioon siihen asiaan, että onko se lapsi musta vai valkoinen, se ei huomannut sitä. Siis lapset ei huomaa niitä eroja, ellei niitä opeteta niille. Niin tuohon on esimerkkinä, että lapset, kun on linja-auto ja siellä on jossain edessä istuu lapsi ja jossain takana istuu lapsi, niin siihen montaa sekuntia menee, niin näillä lapsilla on katseyhteys. Ja ne rupeaa keskenään jonkunlaista peliä vetää. Ja ei he katso silloin, että minkälainen. Tai siis lapsethan on ihanaa ennakkoluulottomia, että me aikuiset asetetaan niitä rajoja mun mielestä paljon enempi. Niin, tässä vaiheessa niin mä ajattelin tehdä semmoisen homman, että miettikää te paneelissa yksi kysymys jollekin muulle paneelissa. Ei välttämättä tarvi ollenkaan, mutta mielellään, että mietitte yhden kysymyksen ja esitätte sen yhdelle toiselle paneelissa. Ja sillä aikaa, niin onko tässä vaiheessa jo yleisöllä jotain kysyttävää, koska mun mielestä yleensä keskusteluissa niin pyydetään yleisöä paikalle, mutta heille ei anneta ollenkaan aikaa, että onko nyt jo jotakin kysymyksiä panelisteille. Ja mielellään niin kuin sellainen selkeä kysymys jollekin yksittäiselle panelistille. Kertoi olevansa luokanopettaja, niin minä olen tässä miettinyt, että jos luokanopettaja opettaisi niin sanottua uutta yhteistä katsomusvälinettä, niin mikäs esimerkiksi Anun tämmöinen uskonnollinen tausta on ja mitä hän siinä sitten opettaisi käytännössä? Mitä hän luulee, miten hän luulee, että se onnistuisi? Joo, toi on hyvä kysymys. Nykyään peruskoulussa siis, tai nyt voidaan vielä erottaa ehkä sit erikseen vielä alakoulu varsinkin, niin siellähän tosiaan luokanopettajat tälläkin hetkellä opettaa uskontoa ja sitten elämänkatsomustietoa. Ja sitten taas jos puhutaan
yläkoulusta ja lukiosta, niin siellähän tosiaan sitten on niin kuin uskonnon aineen opettajat ja elämänkatsomustiedon aineen opettajat. Se, mitä me ollaan siinä meidän yhteisen katsomusaineen kansalaisaloitteessa esitetty, on se, että sitten tämä jatkuisi siirtymävaiheessa niin, että samalla tavalla kuin nykyisinkin, niin myös luokanopettajat saisivat ikään kuin pätevyyden opettaa tätä yhteistä katsomusainetta. Ja toki sitten myös elämänkatsomustiedon ja uskonnon opettajat. Tämähän siis vaatisi ilman muuta uutta koulutusta opettajan koulutukseen, toki niin kuin tällainen uusi katsomusaine, mutta niin näin on toimittu esimerkiksi silloin, kun tuotiin uusi oppiaine terveystieto kouluihin, että niin kuin aluksi pätevyys oli liikunnan opettajilla sitten siinä siirtymävaiheessa. Ja näitä täytyy aina sitten toki hyvin niin kuin miettiä, mutta se mikä tuossa on niin kuin, kysymys on niin kuin, mikä mun mielestä on tuossa erittäin hyvä kysymys on se, että mistä tavallaan se miksi niin kuin luokanopettajana kokisin olevani pätevä tai en olevani pätevä, niin nykyisinkin hän on niin, että esimerkiksi se opettajan oma katsomuksellinen tausta, sitä ei ikään kuin saa kysyä. Ja kun meillä on tunnustukseton uskonnon opetus jo tällä hetkellä, niin se tarkoittaa sitä, että siellä ei esimerkiksi ole sitä määritelmää, että jos opettaa evolut-uskontoa, niin pitäisi itse olla luterilainen. Ja se on niin kuin hyvin tärkeänä pidetty niin kuin yksi kriteeri sille, että se opetus on tunnustuksetonta ihan niin kuin kansainvälisellä tasolla, kun mietitään sitä, että onko opetus tunnustuksellista vai tunnustuksetonta, niin se on yksi sellainen tärkeä näkökulma. Et siinä mielessä samalla tavalla kuin jos ajatellaan vaikka historian opetusta tai yhteiskuntatiedon opetusta, niin ei opettaja saa opettaa esimerkiksi niin kuin yhteiskuntaoppia silleen, että hän jotenkin erityisesti toisi esille kokoomuslaista niin kuin näkökulmaa tai vasemmistolaista näkökulmaa, jos hän sattuu näihin kuulumaan. Ja samalla tavalla mun mielestä niin kuin siinä pitää olla tarkkana opettajan kaikessa tilanteessa silloin, kun opetetaan aineita, että mikä se oma tausta-ajatus on sitten. Kiitos. Silloin oli kysymys. Joo, tämä ei ole kysymys, saatte vastata. Mä olen Ritva Hujanen ja tämän katsomusaloitteen vireille laittaja. Ja ainahan opettaa sitä, mitä opetussuunnitelma sanoo. Hänen täytyy se tehdä. Ja toivottavasti se meidän uuden katsomusaineen opetussuunnitelma on sellainen, että kaikki on päässeet siihen vaikuttamaan. Mahdollisimman monen tavoin. Se ei ollut kysymys. Joko Essa on keksinyt keneltä kysyä? Amanda, mä mainitsin tuolla mun kouluopettajakokemuksestani ja sitä ennen oppilaskokemuksestakin, mutta sitten olen tosiaan ollut kahdessa edellisessä työpaikassa, aikuisoppilaitoksessa ja ammattikorkeakoulussa siten, että ne oppilaitokset, eli mun työnantajani, ei ole järjestänyt meille eikä opiskelijoille mitään Jumalan palveluksia tai hartauksia tai aamu- tai iltapäivähartauksia, eikä myöskään mun tuttavieni työpaikoilla ole. Mä en tiedä, onko kirkkohallituksessa aamuhartaudet, mutta siis yleensä suomalaiseen kulttuuriin ei kuulu, että työpaikoilla on. Niin nyt kuitenkin kouluissa on, niin miten sä itse arvelet, että en tiedä, onko täällä koulussa näitä, että kuuluuko se loppujen lopuksi koulutuksen järjestäjän tehtäviin, kun on opiskelua, on alakoulussa 4 tuntia ja sitten on 6-7 tunnin, niin eikö se voisiko ajatella, että Jumalan palvelukset ja muut olisi sitten sillä muulla ajalla ja opiskeluaika keskittyisi niin kuin tähän opiskeluun ja opetukseen? Joo, no siis mä olen niin kauan kuin mä muistan, niin mä olen ollut just sitä mieltä, että minkä takia meidän pitää mennä Jumalan palveluksiin tai minkä takia kouluissa on uskonnollisia aamunavauksia. Että mä näen sen asian niin, että jos siellä kirkossa todella haluaa käydä, niin kyllä siihen on mahdollisuus myös vapaa-ajalla. Ja mun mielestä sen ei pitäisi olla koulujen velvollisuus järjestää joulukirkkoja tai tällaisia uskonnollisia tilaisuuksia kouluaikana. Kuka esittää seuraavan kerran? Mä saan tähän repliikin. Joo, mulla olisi ollut jatkokysymys tähän. No niin, kai saataan se jatkokysymys. Ei unohdu. Mielestä tulee Tuulalle pitää antaa runsaasti puheenvuoro. Oi kiitos. Se on vähän niin kuin yksittäin. Kaisalla oli lisäkysymys. Joo, niin mä olisin vain jatkokysymyksenä Amandalle tuohon, kun mä nyt just tässä vasta muistin, että itse asiassa mä olin joskus
joskus 2-3 vuotta sitten, niin mä olin nimenomaan tässä koulussa pitämässä aamunavausta, koska täällä oli joku aktiivinen lukiolainen, oli vaatinut, että kerran pitää olla uskonnoton aamunavaus, jos oli sitten se yksi ehkä vuosikymmenessä. Ja koska silloin ainakin oli tapana vielä tässä koulussa, niin mä en muista, oliko se nyt kerran viikossa tai kerran kahdessa viikossa tai jotain, niin täällä koulussa, niin seurakunta piti aamunavauksen keskusradion kautta. Joo, niin sitä tapahtuu siis edelleen. Onko se edelleenkin? Ihan tänä syksynäkin on ollut aamunavaus jostain Armosta ja mistä lie. Yes, eli ja ihan keskusradiosta tulee, ja okay. Jos ei sitä halua kuulla, niin se on sitten mentävä kyllä tuonne ulos Kalevan kadun puolelle sitten, että ei joudu sitä niin kuin kuuntelemaan, jos ei sitä halua kuulla. Kiitos. Tehdäänkö kantelu? Nämä on meidän hyvin tyypillinen tapaus. Tuula, niin ole hyvä. Ensinnäkin tämmöinen työjärjestyspuheenvuoro, että voidaanko sopia, että keskustellaan niin kuin yhdestä asiasta kerrallaan, koska nyt menee puurot ja vellit sekaisin. Puhutaan uskonnonopetuksesta ja päivänavauksista ja kaikista sekaisin, koska niissä on eri periaatteet. Mä oon arvon paneelikollegoille lähettänyt tämän 4-korin mallin sen takia, että me voitaisiin ehkä löytää siitä tähän rakennetta. Mä kertaan vaan, tämä 4-korin mallihan siis on, perustuu näihin opetushallituksen ohjeisiin ja näin, että siinä on yleissivistävä opetus ykköskorissa, johon ei kuulu uskonnon harjoittaminen. Se noudattaa opetussuunnitelmaa ja on pedagogisesti perusteltua. Kakkoskorissa on nämä koulun perinteiset juhlat, kuten lukuvuoden päätösjuhla ja tämmöiset. Ja kolmoskorissa, siis se, että kakkoskorikaan ei ole uskonnon harjoittamista, siihen on taas omat kriteerinsä, mitä siellä voi olla, että se on kaikille yhteistä. Mutta kolmoskori on sitten nämä uskonnolliset tilaisuudet. Ja siellä on nähnyt nämä seurakunnan päivänavaukset ja tämä uskonnon harjoittaminen ihan luvan kanssa, kunhan huolehditaan sitten myös, että ne, jotka ei osallistu, että heillä on mielekäs vaihtoehto. Sitten neloskori on sitten semmoinen yleinen kasvun ja hyvinvoinnin tuki, jossa nyt ei oikeastaan uskonnolla ole roolia. Mutta jos voitaisiin vähän mennä. Joo, siis ihan hyvä. Se auttaa meitä itseämme. Joo. Ja elikkä tähän saan nyt kolmoskoriin kommentoida. Oliko se Amanda vai kuka? Sä sanoit varmaan, että koulun velvollisuus järjestää näitä uskonnollisia tilaisuuksia. Sellaista velvollisuutta onneksi koululla ei ole. Että se on ihan koulusta kiinni, että koulu voi järjestää. Joo, ja kun silloin, jos ja kun koulu järjestää, niin sitten siinä on tietyt kriteerit, jotka on tosiaan ohjeistettu siinä viime syksynä kaikille kouluille. Oliko vielä teillä panelisteille tämä, mitä mä annoin tehtäväksi äsken? Vai mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Jos ei ole ketään. Kaikkia hiestavaa amantaa. Niin, seuraava kohta tässä onkin nimenomaan se, että miten uskonto saa näkyä koulussa? Pitääkö sen näkyä? Onko se niin kuin koulun tehtävä ja kouluajalla vai ei? Onko tämä liian epämääräinen vai? Miten uskonto voi olla läsnä koulussa? Siis puhutko nyt uskonnon harjoittamisesta vai opetuksesta vai mistä? Siis uskonnon harjoittamisesta, koska tällä hetkellähän meillä on se systeemi, että on oman uskonnon opetusta koulussa. Eli se on niin kuin mun mielestä uskonnon opetusta, mutta sehän on myöskin tunnuksetonta. Mutta sitten taas uskonnon harjoittaminen, niin sehän on ohjeiden mukaan, niin sehän ei ole koulun tehtävä. Siis tämä liittyy mun mielestä myöskin siihen, että onko uskonnon mutta se on niin kuin, no, jätetään se seuraavaksi, mutta että missä ne rajat teidän mielestä kulkee? Mikä saa olla koulussa ja mikä ei? Miten se uskonto saa näkyä koulussa tai ei? Ukri, aloita. Joo, melkein tekisi mieli aloittaa siitä, että toistamalla tämä, että olipa epämääräinen kysymys, mutta tai vaikea nyt oikein hahmottaa, että mitä tässä ajettiin takaa, mutta yleisesti ottaen pitää kyllä minusta ilman muuta tietysti sanoa, että sehän on oikeasti tosi hankala kysymys, vaikea kysymys, että mihin pitää vetää esimerkiksi perinteen ja uskonnon harjoittamisen raja. Että onhan se ihan selvää, että jos rehtori sanoo, että nyt kokoonnumme kaikki saliin rukoilemaan Vishnua, niin se ei niin kuin käy päinsä. Et siinä on joku mennyt nyt niin kuin överiksi. Mutta se joka vuotinen, vähän ehkä jo rasittavakin suvivirsikeskustelu,
niin kuitenkin niin kuin toisaalta paljastaa, sit kun sieltä ottaa niitä jotain fiksumpia puheenvuoroja, eikä sitä jatkuvaa niin kuin räksytystä kumpaankin ääripäähän, niin onhan se tosi vaikea sanoa, että no, meillä on ollut tämmöinen joitakin kymmeniä vuosia Suomessa tämmöinen traditio, että suvivirsi on laulettu. Siis me usein muuten myöskin liioitellaan tai kuvitellaan, että meidän ikivanhat perinteet on ikivanhoja perinteitä, vaikka ne onkin itse asiassa aika tuoreita. Että eihän meillä ole 100 vuotta sitten mitään suvivirta koulussa laulettu. Mutta että kun se on esimerkiksi meidän vanhempien lapsuudessa tuttu, niin silloin se on ikiaikainen perinne. Mutta että aina on laulettu. Mutta että niin, että en mä osaisi niin kuin sanoa, eikä mulla ole ehkä niin kuin perusteltua kantaa itselläni esimerkiksi siihen vaikkapa suvivirteen. Koska mun on helppo nähdä se osana meidän koulun perinnettä ja niin poispäin. Toisaalta mä ymmärrän, että jollakin ihmisellä menee vähän överiksi. Mä laulan yleensä sen ekan säkeistön mukana, mutta sitten sen loppusäkeistön mä pidän turpani kiinni. Mä saatan joskus laulaa, mulla on kohtuu kova ääni, mä saatan joskus laulaa sen ekan säkeistön aika lujaa, niin sit sen niinku huomaa, että se ääni puuttuu niistä seuraavista säkeistöistä, mutta se on ehkä nyt vaan sellaista pientä kiusantekoa. Tähän oli tämän apulaisoikeusasiamiehen niin näitä viimeisiä ohjeita, niin sehän väännettiin sitten suvivirsikeskusteluksi, kun siinä enempi käsiteltiin tätä, että pitää olla niitä vastaavan tasoisia tilaisuuksia ja että vanhemmat tietää niistä ajoissa, että jos on jotain kirkollista koulupäivän aikana. Niin otetaan järjestyksessä. Niin Amanda, mitä sä oot mieltä? Siitä uskonnon näkymisestä koulussa? Mm. Joo. No, mun mielestä sehän on ihan selvää, että ei me voida niin kuin kieltää ihmisiltä just sitä vaikka huivin käyttämistä ja näin, ja se kuuluu osana siihen uskontoon ja ihmisten identiteettiin ja näin, mutta just esimerkiksi noi tollaset suvivirret sun muut, mitkä ehkä voi jossain määrin laskea siihen uskonnon harjoittamisen piiriinkin, niin mun mielestä niitä ei pitäisi olla kouluissa. Mutta ihan niin kuin Ukri sanoi, niin se rajanveto on todella haastavaa, ja sanoisin ehkä myös, että jossain määrin tapauskohtaistakin, ja riippuu ihan ihmisistä, että miten ne kokee sen, miten kokee vaikka sen suvivirren tai jonkun joulujuhlimisen koulussa, ei välttämättä joulukirkkona, mutta joulujuhlimisen. Että onhan sekin kristillinen juhla alun perin, mutta silti sitä vietetään, niin vaikea sanoa. Laulakaa suvivirsi ruotsiksi, se ensimmäinen säkeistö ruotsinkielinen, niin se on ihan tämmöinen kevään herääminen ja miten luonto herää kukkaan, kun on kevät. Siis se on pelkästään niin kuin tämmöinen luontolaulu. Laulakaa ruotsiksi sitten, se eka säkeistö kaikki, niin se menee hyvin. Niin se ensimmäinen. Joo. Anu, ole hyvä. Joo, mun mielestä tämä on niin kuin, ehkä tässä just tämä kysymyksen niin kuin kahtiajakoisuus, mitä tässä mietittiin, niin kuin tähän niin kuin me ollaan mietitty hyvin tarkasti, kun me vireille pantiin tämä meidän kansalaisaloite, että me puhutaan silloin, kun me halutaan ajaa yhteistä katsomusopetusta, niin me puhutaan nimenomaan opetuksesta ja siitä yleissivistävästä opetuksesta, mitä oppilaille tarjotaan koulussa, ei näistä niin kuin, koulun niin kuin juhlista ja siitä, että lauletaanko jossain nyt suvivirttä vai eikö sitä nyt lauleta. Ja se on, niin kuin, se on eri asia ja se on tosiaan niin kuin mun mielestä hyvä, että se on ikään kuin laitettu sinne eri koriin, niin kuin tässä Tuula puhui. Mutta eli siinä mielessä niin kuin, sen takia mua niin kuin hämmentää monesti, että kun tässä ruvetaan sit heti puhumaan siitä uskonnon harjoittamisesta niin kuin, ja siitä, että kuka laulaa virttä ja kuka ei laula virttä, tai sitten puhutaan, niin kuin, että kantaako joku ristiä tai kantaako joku huivia, kun sitten me voitaisiin myös puhua siitä aidosta kysymyksestä, eli siitä, jos meillä nyt jo on ikään kuin paperilla tunnustuksetonta uskonnon opetusta, niin mikä meitä enää estää siihen, että me voisimme opettaa kaikille yhdessä niitä katsomusoppiaineita. Ja jos meillä joku estää, niin sitten mun mielestä meidän täytyy hyvin tarkasti miettiä sitä, että mikä se aito syy on, että me ei voitaisi niin tehdä. Koska sitten taas vielä niin kuin mainita, mutta mainitakseni tähän, niin kuin, että mitä mä itse ajattelen tuosta, niin mä ajattelen kyllä niin, että musta ei voi oikein nyt verrata sitä, että kantaako joku huivia siihen, että kysyykö koulu lomakkeella, että mikä on sinun uskonnollinen taustasi. Toinen on yksityinen valinta, että haluaako joku tuoda sillä huivillansa tai ristin kantamisella kaulassa sitä omaa niin kuin identiteettiänsä näkyville, ja toinen on sitten instituutio, joka niin kuin kysyy tai
ikään kuin pakottaa sen kertomaan. Ja kyllä silloin mun mielestä niin kuin meidän täytyy miettiä näitä silleen, että mä en esimerkiksi mitenkään vastusta sitä, että oppilaat kävis seurakunnassa vierailulla. Olen omienkin oppilaideni kanssa käynyt. Keskitä vähän. Mutta että niin kuin se, että ne ei saisi olla enää itsestäänselvyyksiä, vaan meidän pitäisi miettiä sitä, että mitä tehdään koulussa ja minkä paikka on sitten ehkä koulun ulkopuolella. Joo, kiitos. Tuula, ole hyvä. Kiitos. Mä lähtisin siitä, että konteksti ja intentio ratkaisee, mikä on uskonnon rooli koulussa. Ja tässä koriajattelussa pysyn, niin siinä opetuskorissa, niin siinähän se on luonnollisesti, se nousee sieltä omasta perhetaustasta, omasta uskontoperinteestä. Se ei tarkoita, että se on sen yhden uskonnon opettamista. Me kaikki tiedetään, että opetussuunnitelmissa on laaja kirjo eri uskontoihin perehtymistä. Eikä se ole myöskään siitä yhdestä näkökulmasta katsottua, vaan jos nyt ajattelee vaikka sitä enemmistöuskon opetusta, niin siellä on valtava kirjo eri taustaisia oppilaita. Ja toinen on sitten se, että oikeastaan, no tässä ehkä nyt en lähde sen enempää siihen ykköskoriin. Se on sitouttamatonta opetusta, se ei ole tunnustuksetonta enää. Tässä viittaa tähän uuteen oksiin, joka siis on perusteet on olemassa ja astuvat voimaan ensi syksynä. Niin sitouttaminen, se on eri asia kuin tunnustuksellisuus tai tämmöinen. Ne on vanhoja termejä, mä toivon, että me pois opimme niistä. Et puhutaan siitä, että me emme tee siellä hyviä luterilaisia eikä hyviä muslimeja koulussa, vaan se on yleissivistävää opetusta joka oppimäärässä. Kakkoskorissa, juhlakorissa, niin siinä mä näen vahvasti, että se vähä, mitä siellä on uskontoa, niin se on juurikin sitä juhlatraditiota eikä sen enempää. Se täytyy olla hyvin perusteltu. Siitä juhlan taas se konteksti ratkaisee, että ei siellä muita virsiä siellä kevätjuhlassakaan voida laulaa kuin sitä siihen kuuluvaa traditiota. Ja Ukrille vaan kommentti, että kyllä silloin 100 vuotta sitten niin siellä veisattiin paljon siellä koulussa virsiä, että suivirsi ei riittänyt. Että sikäli se on ohentunut koko ajan se perinne, että jos sitä vähästä nyt pidetään kiinni, niin en näe sitä kenellekään vahingollisena. Kolmannessa korissa, eli siinä uskonnollisten tilaisuuksien korissa, niin siinähän intentio on se uskonnon harjoittaminen positiivisen uskonnon vapauden nojalla. Mutta jos pidetään positiivisesta kiinni, niin pitää turvata myös se negatiivinen uskonnon vapaus. Että siinä mä oon kyllä ihan kantelupukin kanssa samaa mieltä, että on tärkeää olla tarkkana niissä. Mutta että sitten, että lähdetään sitten niin tämmöiselle syynäämisen linjalle ja ollaan kauhean herkkiä sitten ehkä joskus niissä, niin se on myös sitten semmoinen, että veteen piirretty viiva toisissa tilanteissa. Mutta mä korostan tässä uskonnollisissa tilaisuuksissa sitä, että eihän kenelläkään ole pakkoa osallistua. Ei luterilaisen oppilaankaan tarvitse osallistua siihen luterilaiseen Jumalan palvelukseen tai seurakunnan päivän avaukseen, jos hänen huoltajansa on sitä mieltä ja ilmoittaa sen. Eikä sen takia siitä voida päätellä mitään, että meneekö se sinne kirkkoon vai ei. Että sinne voi muslimikin mennä, jos hänen huoltajansa on sitä mieltä. Mutta pitääkö tämä olla kouluaikana? No, se on sitten, voihan sitä olla sekä että kouluaikana ja muuna aikana. Mutta että tässä, jos nyt viittaan lapsen oikeuksien yleissopimukseen, niin siellähän on myös taataan kokonaisvaltaisen kehityksen osana hengellinen kehitys. Ja tämä opetussuunnitelman arvopohjassa se on lueteltu siellä toisten tai siis näiden ulottuvuuksien joukossa, myös se hengellinen. Että kyllä siitä pitää koulunkin huolehtia. Joo, kiitos. Kaisa, ole hyvä. Niin, tämmöisissä keskusteluissa mua häiritsee aivan valtavasti tämä, että puhutaan, niin kuin esimerkiksi, anteeksi Tuula, nyt kohdistan tämän erityisesti sinuun. Sä sanot, että opetus on sitouttamatonta. Sä sanot, että uskonnolliset tilaisuudet, sinne ei ole pakko mennä, ne ovat vapaaehtoisia ja niin edelleen. Tämä puhetapa
ärsyttää mua aivan suunnattomasti, koska itse asiassa sä joissain kohdin sä sanoit, että sen pitää olla ja pitäisi olla. Mutta sulla on sitä nyt jotain, koska siis tässä on aivan niin kuin, siis se on niin kuin niin valtava ero siinä, että miten asioiden pitäisi olla ja miten ne käytännössä on, koska kaikki nämä asiat melkein, mitä sä sanoit tuossa, niin ne on asioita, jotka niin kuin sanotaan noin säännöksissä ja näin se pitäisi olla. Mutta kantelupunkin kautta mulla se on se tuntuma näihin asioihin, että ne asiat olisi noin niin kuin sä sanot, niin se on niin kuin alle 99, anteeksi, niin siis alle, että ne asiat olisi noin, niin on alle 1% Suomen kouluista. Asiathan ei ole noin. Noi on niin kuin ne säännökset, että miten asiat tulisi hoitaa. Niin kuin tässä juuri kuultiin, että Ressun lukiossa niin seurakunnan aamunavausten vaihtoehto on lähteä ulos kadulle. Onko se vapaaehto? Siis sehän ei ole minkään niin kuin säännösten ja ohjeiden mukaista, mutta se on hyvin yle. Ja tämä on niin kuin Helsingin kantakaupungissa ja Ressun lukio. Sä luulisit, että se olisi niin kuin yksi näistä edistyksellisimmistä kouluista. Ja tämä on se tilanne. Eli mua häiritsee ihan hirveästi tämä, että puhutaan siitä, että sanotaan, että asiat, että uskonnonopetus on tunnustuksetonta. Eihän se ole sitä käytännössä. Et meidän pitäisi niinku erottaa tämä teoria ja käytäntö ja se, mitkä on niinku säännökset ja mikä on todellisuus, niin ne on niinku aivan eri asiat. Ja sitten toinen tämä, kun oli siis puhetta tästä niinku suvivirrestä ja juhlista ja näistä, mitä se sanoi, niin se on kyllä erittäin vaikea kysymys. Niin just se, että esimerkiksi joulujuhlissa, niin mä laulan kaikki säkeistä suvivirrestä ja kaikista mahdollisista virsistä ja joululauluista, niin musta on kiva laulaa ja näin, mutta mä ymmärrän, että joitain ihmisiä se hirveästi häiritsee ja loukkaa ja ne ei halua, mutta joulujuhlat on itse asiassa, ne on niin kuin erittäin vaikeita. Kantelupukin usein tulee kyselyitä ja siitä se on mun mielestä ihan hirveän vaikea vetää se raja, että kuinka monta joululaulua saa olla muita kuin tonttulaulua, että kuinka monta saako olla Heinillä härkiä ja niin edelleen. Niin, että se on niin kuin hyvin vaikea vetää se raja, että mikä on kohtuullista, mutta mä oon silti sitä mieltä, jos näiden kokemusten takia, että se olisi erittäin tärkeä vetää se raja johonkin, vaikka se olisi täysin mielivaltainen. Ihan vaan sen takia, että meillä on se raja, jotta voitaisiin helposti sanoa rehtoreille, että nyt teidän pitää toimia näin ja näin ja näin, vaikka se on varmasti ihan hölmöä ja mielivaltainen raja, kuinka monta se kestyy, suvivirttä saa laulaa ja niin edelleen, mutta mun mielestä ne olisi hyödyllisiä. Esa, ole hyvä. Kiitos. Joo, se on ihan toivoton pitää erillään tämä tunnustuksellinen uskonnonharjoitus, jota koulu organisoi ja tuputtaa kouluajalla sitten verrattuna näihin niin sanottuihin yhteisiin juhliin tai opetuksiin. Vaikka ne on kolme eri asiaa, laadullisesti eri asiaa ja opetushallituksen ohjeissa, niin silti ne menee aina sekaisin. Mutta vapaa-ajattelijat on nostanut esiin sen, että selkein ratkaisu olisi, että koulu ei organisoi ja tarjoa ja tuputa näitä Jumalan palveluksia ja selkeästi tunnustuksellisia taimuhartauksia niin kuin ollenkaan. Ja tähän on nyt sikäli tukea myös uudesta yhdenvertaisuuslaista, jonka mukaan ihmisiä pitäisi kohdella yhdenvertaisesti uskonnonvakaumuksesta huolimatta. Ja laissa on sellainen kohta, että pitää lailla säätää, mikäli tästä poiketaan. Ja nyt mun ymmärtääkseni kuitenkaan, vaikka Tuula heitti vähän toista tulkintaa, niin koululaissa, perusopetuslukiolaissa tai opetussuunnitelmassa ei ole koulun tehtävänä uskonnon harjoituksen järjestäminen, eikä se kuulu myöskään niin kuin henkilökunnan työtehtäviin. Eli sillä tavalla tämä olisi selkeämpi, johtuen myös siitä, niin kuin Kaisa toi esiin, että sitten käytännössä tämä vaihtoehtoisen tunnustuksettoman ohjelman järjestäminen on niin kuin hankalaa, ja siinä on tällaista käytännön painostusta ja sosiaalista juttua. Toki olemme vapaaehtelijoja sitä mieltä, että totta kai on sitten parempi, jos se rehtori tässä, rehtorilla on suuri päätösvalta käytännössä, niin jos rehtori sen kuitenkin laittaa sinne lukuvuoden työjärjestykseen, nämä joulukirkot ja pääsiäiskirkot ja muut, ja se seurakunta on siellä ainakin joka toinen viikko puhumassa ja näin, jos näin tehdään, niin totta kai on parempi, että sille on vaihtoehtoinen tilaisuus, ja olisi parempi, että ihmiset rohkaistuisi, ja varsinkin lukiossa, niin lukiolainen saa itse päättää, ei tarvitse kysyä tässä asiassa huoltajaa toisin kuin siinä ainevalinnassa, niin eivät osallistuisi tai siihen uskonnonharjoitukseen, jos ei tunne siihen kutsumusta. Totta kai osallistuvat, jos haluttaa, niin kun, se on ihan toinen asia sitten. Ja
muuten olen kyllä sitten taas henkilökohtaisesti niin kuin jopa järjestänyt esimerkiksi muslimeille niin rukouspaikkaa, jossa he voi päivällä kesken opintoja käydä kumartamassa parille kolmelle henkilölle. Se, semmoinen joustu sitten taas, että siis omaehtoinen toiminta. Mutta sitten tämä toinen kori, tai mikä se oli, tämä koulun yhteiset juhlat, niin sanoisin vaan, että se niin sanottu suvivirsikehu, niin se on viimeisenä 5-6 vuotena, niin se on poliitikkojen populistista vetoamista, koska he ovat lukenut kirkon tutkimuskeskuksen kyselyn, jonka mukaan 17% ihmisistä sanoo uskovansa Jumalaan, niin kuin kirkko opettaa, mutta 80% ihmisistä samanaikaisesti uskoo suvivirteen. Niin silloin Jyrki Katainen, Sari Sarkomaa, piispa Jolkkonen, mitäs niitä nyt muita onkaan, jotka aina, Päivi Räsänen ja muita, jotka aina kun kevät lähestyy, niin ne nostaa tämän esiin. Että siis se ei ole niin kuin vapaa-ajattelijoiden nostama tämä suvivirsi kohina. Sinänsä tämä yksittäinen virsi, niin tosiaan niin se on 2-3 minuuttia niin verrattuna siihen, että 2-3 tuntia käytetään niin kuin 5-6 miljoonaa opettajien ja rehtorien työaikaa näihin jumalanpalveluksiin istumiseen, niin ne on niin kuin eri suuruusluokkaa. Sen takia minua kyllä harmittaa, että nämä aina menee, niin kuin tässäkin keskustelussa, niin nämä selvät jumalanpalvelusjutut menee sekaisin, ja sitten tämä kouluyhteiset juhlat, mutta että totta kai siinä on sitten semmoista hieno säätöä niin tämän enkelitaivaan kanssa, että mun mielestä, jos mun herkkyyttä haluatte kuulla ja kerro vaikka ette haluiskaan, niin tämä, että sitten osa ihmisistä nousee seisoon, ponnahtaa seisomaan, ei sentään polvirukoukseen, kun virren sanat kuuluu, että soi Jumalalle kunnia. Että siinä tulee tällainen niin kuin demonstraatio, niin mä jotenkin niin kuin uskonnottamana tulkitsen, mut pyydän anteeksi, jos mun kantani harmittaa jotakin, mutta et se on just se ero, että et suvivirre ja tämä, että siis suvivirressä ei kolmannessa säkeistössä ponnahdeta seisomaan, niin se on ihan mukava juttu. Kiitos. Siellä oli yleisöllä yksi puheenvuoro. Hei, kasvatustieteellinen tutkijana kiinnostava seurata ja keskustelua, joka on aikamoisen sekava johtelu. Oikeastaan tässä on nämä erilaiset asiat, erilaiset korit mennyt iloisesti sekaisin. Ja kiitos kuulla, kun siellä on jäsenet. Mutta jos minä ajattelen tätä kasvatuksellisesti, mitä tässä on sanottu, niin on kiinnostavaa tämmöinen, että tässä tulee suurimmassa kommenteissa ajatus tällaisesta julkisesta tilasta, koulu on yksi julkinen tila. Että se on tällainen ideologisesti neutraali, eli sekulaari. Ja ikään kuin se uskonnoton vaihtoehto olisi sitten jotenkin arvojen kannalta ristiriidaton ja kaikille sopiva. Ja tämä on yhteiskuntatieteellisessä tutkimuksessa monikulttuurisessa kasvatuksen bla bla bla. Jotenkin viimeisessä näkökulmassa niin osoitettu omaksi partikulaariseksi näkemyksen. Että mä olen hämmästyttää tämmöisessä maailmanlaajuisessa me edetään, että Suomessa käydään tällaista dikotomista uskonto-ei-uskonto-keskustelua. Ja sitten itse ajattelen sitä, että uskonnollinen lapsi tarvitsee tietoa uskonnottomista katsomuksista ja sitten toisen päin. Mä en ymmärrä ihan tästä muusta suhteesta jotenkin, että binääriasetelmaa ylipäätään. Ja sitten tässä tämä, että pitääkö uskonnon näkyä koulussa, niin jotenkin tässä on tällaista ajatuksena se, että kun me saadaan Jeesus vietyä kaappiin, ja meillä on tyhjät seinät, tyhjä tila uskonnosta, niin meillä on varmoja kannalta, niin tämä kasvatus muuttuu täysin ongelmattomaksi. Että tässä on jostain tarkkuun jotakin, ja sitten ajatellaan, että se ongelma poistuu jotenkin. Ja kommentin ainakaan tähän aamuavauskäytäntöön, että kun itketään, että kun seurakunta tulee sitten pitämään haamuavauksen, niin totta kai se on ongelmallista, jos se on se vaan se EU-seurakunta, jossa pastori käy. Miksi sitä voidaan kehittää meidän kasvavissa lapsia ja nuorissa sellaista kasvamuksellista toleranssia, että sinne kouluun voi tulla ihan kuka tahansa. Sinne voi tulla vaan ajattelijoiden edustaja, sinne voi tulla imaami, sinne voi tulla ortodoksipappi. Kyllä lapset ja nuoret on tosi fiksuja, ne ymmärtää, että pappi puhuu pappinäärällä ja vapaaehtoja puhuu vapaaehtoja. Et jotenkin, että sen sijaan, että me rajataan, kärketään ja peitetään, niin avataan ovet ja opetaan lapset ja nuoret kohtaamaan maailman. Että jos me katsotaan niin kuin tutkimuksia siitä, että onko globaalissa mittakaavassa maailman tulevaisuus uskonnoton vai uskonnollinen, niin kyllähän siitä näyttää, että uskonto ei todellakaan kuolemassa. Miksi me kielletään kasvatuksessa tämä? Että annetaan me välineet kohdata sitä. Kiitos.
Mulla oli joku kysymys tai ajatus, mutta se minun flunssaisesta päästä, niin saatte vuorotellen kommentoida. Kuka Ukri aloittaa, ole hyvä. Hei, kiitoksia mielenkiintoista ja kohottavasta puheenvuorosta. Mietin itse asiassa vähän ehkä semmoista, että kun sä puhuit tuosta niin jotenkin ideologisesti neutraalin tilan, ilmeisesti kai jossain määrin nyt niin kuin illuusiosta tai siitä. Mä en tiedä, onko se illuusio vai onko se vaan niin kuin tavoite, johon kannattaisi pyrkiä, mutta et sitä ei vaan niin kuin ehkä sanota julkisesti ääneen, että olemme itse asiassa sitoutuneet tietyn tyyppiseen niin kuin tavoitteeseen, jota nyt ehkä yleensä sitten tämmöisenä niin kuin liberaalin, länsimaisen, sekulaarin niin kuin yhteiskunnan jonkunlaisena kulmakivenä on ehkä jossain mielessä pidetty. Että tavallaan siis se, että onko uskonnon rooli tulevaisuudessa vähenemisen sijaan niin kuin jotenkin kasvava, niin sitähän voi tietenkin tervehtiä joko ilolla tai kauhulla. Että tässä on varmaan myöskin tietyssä mielessä kysymys ihan niin kuin kannanottamisesta. Että itse olet kyllä siis minusta ehdottomasti oikeassa, että jos sitä niin kuin jotenkin ideologisesti puhdasta tai jotenkin neutraalia tilaa tarjoillaan nimenomaan siis jotenkin puhtaana vaihtoehtona, niin silloin A, ei ole ajateltu asioita loppuun saakka, tai sitten B, vähän huijataan, että markkinoidaan sitä sellaisena. Mutta kyllä minusta toisaalta voisi ihan myöskin sanoa, että meillä on tietyn tyyppinen ihanne, että julkinen tila ei ole esimerkiksi uskonnollinen tila, ja me haluamme siitä niinku pitää kiinni. Silloin se on minusta niinku fair deal enemmän. Ihan lisäkysymyksenä minusta mielenkiintoinen, siis varmaan olisi hyvä, jos meillä on kouluja, jos on ongelma saada sinne aamun avauksiin jotain ohjelmaa, niin että sinne saataisiin sitten jotain muitakin järjestöä, vaikka pitää niitä. Mutta en mä tiedä, sit pitääkö sitten ylipäänsä olla niin kuin uskontoihin liittyen. Miten, niin kuin, että onko aamun avaus aina jotenkin yliluonnolliseen liittyvä tilaisuus? Että eikö se voisi olla ihan mistä tahansa? Siis etteikö aamun avauksia voisi pitää niin kuin vailla myöskin niin kuin tiettyjä niin kuin suoria sitoumuksia johonkin tiettyihin niin kuin uskontoihin. Tai ajattelin, mä tuun tietysti nyt siis sillä tavalla nyt vähän niin kuin hemmotellusta paikasta. Mä tuun tuolta Kalliosta. Meillä on joka aamun avaus, jonka pitää opiskelijat itse. Ja ne on siis stand-upia ja bändit soittaa ja ne on mitä spoken wordia ja muuta. Mä oon tietysti nyt päässyt vähän liian hyvällä, mutta et voisiko ajatella, että muissakin koulussa voitaisiin niinku rohkaista opiskelijoita pitää niitä aamunavauksia, että meidän ei tarvitsisi kutsua sinne niitä ulkopuolisia tahoja pitää niitä. Toi aika mielenkiintoinen tämä, että ulkopuolisia, niin nythän on ongelmana se, että tavallaan niinku jostain järjestöistäkään ei voida mennä vaan sinne pitämään jotakin. Ja ei ole resursseja, että kirkollahan on nämä isot resurssit, että sehän on niinku se, että mä oon mukana noissa Kepan koulutuksissa ja muissa, missä puhutaan tästä, että globaali kasvatus on siellä mukana uudessa opetussuunnitelmassa. Ja sen puitteissa pystyisi tekemään nämä. Ja selvisi, että esimerkiksi Planilla on ihan alueittain näitä kouluporukoita. Eli että heillä on ollut, mutta nythän nämä on kaikki nämä tavallaan näki on niitä kehitysyhteistyörahoja, jota on nyt on vähennetty. Silloin oli yleisö, niin riittyykö se tähän? Joo, se liittyy tähän aamukokoukseen. Ole hyvä. Olen siis Terhi Hannola ja olen eteen ja uskonnonainen tätä opiskelija. Mä olen nyt harjoittelussa tuolla Viikissä ja siellä on myös tämmöinen samanlainen systeemi, että opiskelijat ja välillä ilmeisesti opettajatkin järjestää näitä aamunavauksia. Se aamunavauksi ei tarkoita automaattisesti sitä, että joku uskonnollisen yhteisön edustaja tulee sen. Kiitos. Siellä oli. Niin, koska mä edustan täällä tätä emäntä tai isäntä koulua, niin Ressua, niin ehkä sitten sanoa muutama sana siitä käytännöstä, kun täällä vallitsee. Että jos jollakin on tullut sellainen niin kuva, että meillä ei ole mitään vaihtoehtoa joulukirkolle, niin se ei tietenkään pidä paikkaansa. Se olisi mahdotonta, että meidän asiakkaan tätä olisi. Sen sijaan kysymys siitä, että miten meillä uskonto näkyy ja muu perässä traditioita näiden aamavauksien suhteen on sellainen, mistä mä sanon olevani samaa mieltä Amandan kanssa. Että ainoa tapa saada pois se uskonnon aamunavaus, jos mulla on ET-luokka, joka ei halua kuulla sitä, koska se ei ole kiinnostunut kuuntelemaan sellaista aamunavausta, jossa ei tietysti niin uskovat ihmiset puhuvat yleisistä maailman asioista, vaan luovat siihen niin kuin hartaustilaisuuden. Olisi periaatteessa vähentää se volyymi-nappulainen nolla.
mutta sekään aina onnistu kyllä, koska tämä systeemi toimii täällä sillä tavalla, se on niin tekninen ongelma. Sinänsä ei pitää ollenkaan pahana että huono sitä, että meillä on aamunavaksi ja suurissa valtaosa, niin sitä on opiskelijat pitäneet kyllä, tai koulu pitää jotain tietoisia siinä. Että siinä on mitkä tahansa yhteisöt, niin osallistuu julkiseen keskusteluun, käyttää julkista tilaa, mutta toivoisi tietenkin, että se olisi laajempi ja siitä tulisi koko suomalaisen yhteiskunnan ja kulttuurin monen äänet esiin. Silloin se toimisi oikealla tavalla. Tällä hetkellä on se, että seurakunnalla on tietty erikoisasema. Mä en mene kertomaan nyt yksityiskohtia, miksi tämä järjestelmä on tämmöinen, koska se on paikalla. Mutta se on ihan totta, se on ihan ongelma, että oikeuskäsittää. Mutta haluaisin vastata sinun puheenvuorossa sen, että tietenkään tämä tila ei ole niin täysin neutraali missään tapauksessa. Opetus on aina sellainen tilanne nykyäänässä Suomessa, jolla on selkeä kytkentä ihmisoikeuksien kunnioittamiseen. Viime kädessä se etiikka, jolla meidän kaikki opetus perustuu ihmisoikeusetiikkaan. Eteessä se on aivan erityisen korostettu asia, että se perustuu ihmisoikeusetiikkaan. Ja yksi niistä asioista on tietysti katsomusten yhtäläinen oikeus tulla esiin. Kysymys siitä, että haluttaisiin häivittää ja tuhota katsomuksen ja keskustelun, niin tulee esiin myös tällaisia uskonnollisia poliittisia ja muita taustoja, ideologisia taustoja. Vaan tehdä se tavalla, että kunnioittaa kaikkien ihmisten yhtäläisiä oikeuksia. Minulla on pakko kertoa siitä, että yhdessä vielä päätä. Muutama vuosi sitten olin opettavassa tuolla yliopistolla tulevia uskonnon ja eteen opettajia. Ja me kysyin sitten sitä, että millä tavalla ihmiset on kokenut sen omana opiskeluaikanaan, oman tilansa ja asemansa koulussa. Ja olin melkein hämmästynyt ja yllättynyt siitä, että niin moni opiskelija, joka eivät ole minkään uskonnollisen yhteisön jäseniä, nostivat pystyä sanomaan, että he eivät ole koskaan kokeneet tuollaisen tasa-arvoista kouluaikaa. Ajattelin heidän omia katsomuksia. Siellä joukossa oli myös mun omia opiskelijoita, joista mä ajattelin, että koskaan he eivät ole kertoneet sitä näin julkisesti minulle, mutta he näin kertovat, ja mielestäni se kokemus kannattaa myöskin ottaa ihan varmasti. Kiitoksia. Oliko siinä tähän liittyvä lyhyt? Mä oon Aukko Kaskasta ja mä oon Uskonnonopettajan liitosta. Tahtaisin vaan sen sanoa, että se liittyy vähän näihin aamunavauksiin, ehkä myös uskonnonopetukseen, Kaisa Robinsin se aikaisempi kommentti. Otatko tuota mikkiä? Kun Kaisa Robins sanoi, että sinua harmittaa se tapa puhua siitä, että on tiettyjä tätä säännöksiä ja ihanteita, mutta sitten, että se todellisuus ei vastaa sitä, että pitäisi puhua enemmän siitä, mikä on se käytännön tilanne. Niin sitten mä ajattelen myös toiseen suuntaan, että henkilökohtaisesti, että toivon, että ei liioitella sitä toiseen suuntaan myöskään, että mä en ihan usko, että se on vain 1%, jossa toteutuu se, mikä on tämän hetken niin kuin laki ja säädökset ja opetussuunnitelma ja nämä kolme koria, että ainakin itse kuulun semmoiseen Hyvinkäällä sitten siihen 1% kouluun, jossa nämä mielestäni toteutuu. Ja myös sillä, että mä en ole itse pitänyt niistä siellä meteliä, vaan meidän niin kuin rehtori oikeasti järjestää nämä vaihtoehtoiset ohjelmat tosi hienosti. Kiitoksia. Kierros on menossa, ole hyvä Anna. Nyt kun on ollut puhetta just esimerkiksi näistä vaihtoehtoisista tilaisuuksista, niin mulla on hyvin paljon omakohtaista kokemusta siitä, miten erilaiset kirkkotilaisuudet on jyrännyt niin kuin ET-tilaisuudet. ET-oppilaat yläasteella niin kerättiin yhteen juhlasaliin ja meidän tehtäväksi asetettiin laittaa tällaisia penkkirivistöjä sinne saliin ja se oli meidän korvaava ohjelma ja se johtui ihan yksinkertaisesti siitä, että kaikki muu opetusväki lähti sinne joulukirkkoon ja me jäätiin sitten vahtimestarin kanssa sinne koululiikuntasaliin. Ja kun penkit oli laitettu, niin me saatiin sitten poistua viettämään vapaa-aikaa sinne koulun sisälle. Ja muutenkin mun mielestä ET-opiskelijat jää hyvin paljon jalkoihin edelleenkin. Ja se todellisuus on sitä, että ne oikeudet ei toteudu tasavertaisesti. Ja esimerkiksi yksi mun hyvä kaverini joutuu nyt lukiossakin menemään niin kuin uskonnonopetukseen ihan siitä syystä, että hän joutuisi kesken päivän lähtemään toiseen kouluun, jos haluaisi opiskella ET:tä. Ja se ei niin kuin aikataulujen suhteen niin kuin ole mahdollista lähteä reissaamaan kahden koulun väliä, että hän on sitten vastentahtoisesti siellä uskonnonopetuksessa. Kiitos. Panu, seuraava. Joo, mä
mä menin nyt kanssa vähän sekaisin, että miten meidän nämä puheenvuorot oli tarkoitus. Mä nyt ajattelin vastata. Mä ymmärsin, että me oltiin vastaamassa täällä yleisö esittämään kysymykseen. Mä halusin itse asiassa palauttaa keskustelun siihen, koska mun mielestä toki tällainen opettajana koen, että tämä kasvatustieteellinen näkökulma on tässä hyvin oleellinen. Ja haluan kiittää tästä puheenvuorosta. Nimenomaan me tarvitaan koulussa. Mä koen hyvin voimakkaasti opettajana, että me tarvitaan tilaa niin uskontojen kuin uskonnottomienkin maailmankatsomusten käsittelylle yhdessä oppilaiden kanssa. Ja se on se keskeinen syy, minkä takia mun mielestä meidän pitäisi siirtyä yhteiseen katsomusopetukseen, jotta me pystyttäisiin erityisesti alakoulussa, tämä tarve on tosi tärkeä, jotta mä pystyisin luokan opettajana käsittelemään etiikkaan, filosofiaan, uskontoihin, uskonnottomuuteen liittyviä kysymyksiä yhdessä sen mun oppilasryhmän kanssa, ilman että heidät hajotetaan niin kuin moneen eri ryhmään, riippuen itse kunkin uskonnollisesta tai uskonnottomasta taustasta. Ja sitä tarvitaan tosi paljon. Jos olette seurannut tämän viikon uutisia, niin on nyt uutisoitu siitä, että niin kuin oppilaat on kyynisiä ja kyllästyneitä kouluun ja tällainen ilmiö on lisääntynyt. Ja tutkimuksissa yksi tärkeä asia, mitä on todettu, että mitä pitäisi lisätä koulussa, on tilaa niin kuin nuoria kiinnostavien aiheiden käsittelylle. Että tällä hetkellä meillä menee liian paljon niin, että opet ikään kuin me opeina tarjotaan tietoa, joka on ollut oleellista edellisille sukupolville. Sen sijaan, että me lähettäisiin niistä niin kuin lapsilta nousevista kysymyksistä. Ja tosi monet katsomukselliset ja uskonnolliset ja moraaliset kysymykset, mitä ne lapset niin kuin pohtii, niihin olisi mun mielestä aivan oiva paikka katsomusopetus, jossa me pystytään yhdessä miettimään. Ja se ei ole myöskään mitenkään niin kuin jotenkin tavallaan toi kysymys tuosta, että onko se niin kuin liian kahtia jakosta, että uskonnottomat ja sitten toisella puolella uskonnot, niin sitten me pohditaan jotenkin, että se ei olisi koulussa mahdollista. Se on mahdollista esiopetuksessa. Esiopetuksen uudet opetussuunnitelman perusteet 2014. Siellä on kohta minä ja meidän yhteisömme, jossa puhutaan nimenomaan tästä niin kuin katsomusopetuksesta. Siellä todetaan, että tarkastellaan uskonnotonta ja uskonnollisia maailmankatsomuksia rinta rinnan ja nimenomaan oppilaan arjesta, sen pienen lapsen arjesta nousevien kysymysten kautta. Eli kyllä, joo, me tarvitaan siihen lisää tilaa. Kiitos. Tuula, ole hyvä. Joo, kiitos. Ajattelen, että oppilaan uskonto tai katsomus, niin se on se perinne, mitä hän kantaa tietoisesti sekä tiedostamattaankin, niin se on aina hänellä mukana. Ei sitä voi tyyliin kouluun saapuessaan riisua kuin takkia naulakkoon. Ja niin ollen kaikki se, mitä me tehdään uskontojen ja katsomusten niin kuin esillä pitämiseksi koulussa, niin mun mielestä on juurikin sitä kasvua tukevaa. Kun se tehdään kunnioittain ja sitten laatu on se, mitä mä peräänkuuluttaisin. Mä peräänkuulutan laatua niin niissä päivänavauksissa, oli ne sitten seurakunnan pitämiä tai oli ne oppilaiden pitämiä tai kenen tahansa henkilökunnasta, että ne ei olisi mitään pakkopullaa, vaan että niihin oikeasti satsattaisiin. Ja juurikin arvokasvatuksen näkökulmasta. Ja tietysti tämä laatuvaatimus on opetukselle eri toten, että siitä ei pedagogisesta kunnianhimosta ei saisi tinkiä. Se varmasti myös näkyy sitten oppilaiden viihtyvyydessä ja motivaatiossa, jos aikuiset ovat niin kuin innostuneita ja vuorovaikutuksessa kehittävät sitä. Tämä esiopetukseen, mitä viittasit Anu tuossa, niin ajattelin, että kuitenkin ratkaiseva ero on se, että esiopetus ei ole oppiainejakoista, niin sitä ei voi ihan suoraan sieltä niin kuin analogisesti siirtää perusopetuksen puolelle sitä näkökulmaa, mutta muuten kyllä juurikin noin. Kiitos. Kaisa, seuraava. Joo, niin nyt mä oikein näen, että kasvatustieteellinen, mä olisin niin kuin sulle vastannut tähän vielä tästä aiheesta. Siis mä hyvin voimakkaasti ajan uskonnottomien etuja ja niin kuin on varmaan just niitä hirviöitä, jotka sun mielestä niin kuin haluaa uskonnon pois koulusta. Mä en näe ollenkaan tarpeellisena sitä, että uskonnot poistetaan kouluista näkyvissä, ne saa olla näkyvissä, kunhan ne on tasapuolisesti ja sillä lailla, että lapsia ei erotella toisistaan ja toisia syrjitä. Mä myös kannatan tätä kaikille yhteistä katsomustietoa just sen takia, että mun mielestä on hyvä, että lapsille kerrotaan uskonnoista
Ja koska niitähän näkyy joka tapauksessa ympärillä maailmassa, niin niistä pitää oppia. Ja se on ihan hyvä, että tuodaan erilaisia katsomuksia näkyviin, sekä uskonnollisia että uskonnottomia. Mutta se ongelma, mikä tänä päivänä on, on just se, että se tapa, millä se tehdään koulussa, niin se erottelee ja syrjii lapsia. Ja se, että se käytännössä ei toimi. Ja just nämä, niin kuin säkin niin kuin puhuit näistä Tuulan neljästä korista, niin nämä neljä koria niin kuin käytännössä kuitenkin on, se ei niin kuin toimi, niin ne hyvin laajalti koulussa lähdetään siitä, kun on se yksi valtauskonto. Ja valtaosa oppilaista opiskelee sitä evoluttia, niin ne keneltäkään ei kysytä mitään automaattisesti, vaan kaikki evolut oppilaat niin kuin lähetetään kirkkoon ja pistetään kuuntelemaan seurakunnan aamunavauksia. Se on niin, niin yleinen, en sano, että jokaisessa koulussa, mutta se on hyvin yleistä. Mä tiedän, että kun kantelupukin kautta mä niin kuin näen, että erityisesti pienillä paikkakunnilla ja pienissä koulussa, niin se on edelleen hyvin. Mä voin näyttää, jos sä et uskomaan, mä voin näyttää sulle. Se on erittäin tavallista, että keneltäkään ei kysytä automaattisesti. Vieläkin tänä päivänä lähetetään kaikki sinne kirkkoon. Ja itse asiassa sen takia mä haluaisin sulta kysyä nyt, se mikä on selvästi niin kuin käytännössä vaikein asia kouluille, ja sä sanoit, että teillä noudataan kaikkia sääntöjä, niin kaikkien, mä haluan kysyä niin kuin yhden kysymyksen häneltä, että onko teidän koulussa, jos järjestetään joulukirkko, niin tiedottaako teidän koulu, onko se ala-aste tai yläaste? Joka tapauksessa niin siis peruskoulu kuitenkin niin on mukana siellä, niin tiedotetaanko joulukirkosta niin, että kaikilta huoltajilta kysytään, että haluavatko he, että heidän lapsensa menee joulukirkkoon vai siihen vaihtoehtoon, ja samalla kerrotaan, mikä se vaihtoehdon sisältö on. Niin, että kaikki tietää, että kumman he, joka kerta kysytäänkö erikseen, että ilmoittaudutaan, että mennäänkö joulukirkkoon vai mennäänkö joulutonttuun laulutilaisuuteen. Osaatko vastata ihan lyhyesti, että päästään? Mä luulen, että meillä on sellainen yleisempi lappuvuoden alussa, että ei ole. Muutama tilaisuus vuodessa, että joulukirkkoa. Tiedotetaanko niiden vaihtoehdosta kaikille vanhemmille? Mikä se on sisällöltään se vaihtoehto? Mä oon itse järjestämässä sitä. Tiedotetaanko kaikille vaihtoehdosta, mikä se on? Kaikille huoltajille se sisällöstä. Eli teille ei noudateta niitä säännöksiä. Kiitos. Joo. Esa, kerro. Fokusoidaan nyt näihin aamun päivän avauksiin. Niin yläkoulun ja lukion puolellahan varmaan monet oli jo ennen muinoinkin ja nytkin varmaan, että siis opiskelijoiden tai oppilaiden vuorolla varmaan on ihan enimmäkseen sanotaanko näin, ei erityisen uskonnollista tai muuta, ei varmaan yleensä myöskään opettajien vuorolla, paitsi mahdollisesti uskonopettajan vuorolla, miten hän haluaakin, mutta se on sitten hänen asiansa, ja sitten on ne seurakunnan vuorot. Mutta ongelma on siinä, että se koulun yhteys ulkopuoliseen maailmaan, niin koulun ovet ja ikkunat on auki koulujen lähinnä sinne Kirkonmäelle päin, Eli kun on vapaa-ajattelijoiden liiton kommentissa tästä opetushallituksen syksyisistä ohjeista oli se, että nyt näihin erilaisiin aamun päivän avauksiin ja opetuksen puolella niin näihin teemapäiviin ja myöskin vierailuihin ja muihin, niin pitäisi kutsua myöskin muiden erilaisten kansalaisjärjestöjen, paikallisten yhdistysten, seurojen edustajia ja sitten miksei myös kunnan kulttuuritoimen, nuorisotoimen näitä edustajia. Eli siis, että olisi ihan normaalia, niin kuin nyt tämä yhteiskuntaoppi, kansalaistaito muu lisääntyy, niin että kouluissa kävisi näitä erilaisia sekulaareja järjestöjä. Että se on tosin ihmeellistä, että ne yhteiskunnan ulkopuoliset tai koulun ulkopuoliset yhteiskunnan toimijat on tähän asti ollut niin kuin lähinnä niitä seurakuntia. Että silloin varmasti myös näiden katsomuksellisten järjestöjen vuorojen määrä vähenisi ja sitten siellä voisi jakaa, että tosi vähän tulee pyyntöjä vapaa-ajattelijoille päivänavauksia pitämään tai myöskään teemapäiville taikka sit kokemusasiantuntijana oppitunneille. Välillä on ilmoiteltu kouluille, että voisi pyytää
Ja sitten kiinnitän huomiota vielä siihen, että alakoulun puolella päivänavaukset, lakisääteiset päivänavaukset yleensä hoidetaan luokassa. Luokanopettaja hoitaa luokan kanssa omalla tavallaan, mutta sitten kun tulee jopa kerran viikossa se seurakunnan setä tai täti, niin sitten mennäänkin koko porukka sinne juhlasaliin ja sitten eräskin opettaja kertoo, että sitten se pakkaa aina venymään 15 minuutiksi, vaikka hänellä on ihan joku muu tunti, siis taas, oliko vaikka olkoon vaikka matematiikkaa, niin eli siis se on spesiaali juttu. Eli tavallinen päivänavaus on luokassa opettajan kanssa ja sitten tämä on tämmöinen venytetty juttu. Eli siis tämmöinen ruletti pyörii ja siinä mielessä tässä on näitä ongelmia. Ja sanoisin näin, että just se, että näitä nykyisiäkä säädöksiä, mitä koskee opetuksen tunnustuksettomuus tai sitoutumattomuus tai kouluyhteisten juhlien, onko se yksi virsi vai viisi, tai onko se nämä vaihtoehtoiset miten tai on, niin siis kun näitä ohjeita ei noudateta, niin sen takia esimerkiksi niin myöskään ei ole kovin optimistista suhtautua, että jos nopealla aikataululla säädettäisiin yhteinen katsomusaine, niin siitä tulisi ollenkaan edes niiden tavoitteiden mukana, mitä nämä aloitteentekijät niin kuin optimistisina odottaa. Et sen takia en ole kannattamassa ja emme ole tukemassa tätä kansalaisaloitetta yhteisestä katsomusaineesta johdantona jatkokeskustelua. Joo. Kiitoksia. Nyt on semmoinen tekninen homma, että tuolla on oppilailla vielä kahvia ja muuta. Pidetään semmoinen 10 minuutin tauko, että jos joku haluaa käydä WC:ssä, niin se on noin portaat alas ja se käytävä niin oikealla puolen. 10 minuutin tauko, niin jatketaan ET ja sitten monikulttuurisuusteemalla. Mutta pitäkää mielessä kysymykset, niin otetaan ne ensin. Kiitos. Kertola oli yksi kysymys. Mä tahdoin, että tässä palattaisiin siihen opetukseen enemmän. Hyvä. Ja mun mielestä se olennainen kysymys, tai yksi olennainen kysymys on se, että kouluissa tehdään systemaattista vääryyttä ET-opiskelijoille ja pienuskontojen opiskelijoille sikäli, että niille järjestetään tolkuttoman hankala lukujärjestys, josta syystä monet antavat periksi ja menivät sitten sinne uskonnon opetukseen, kun heidän oikeuksiaan ei oikeasti huomioida. Ja tämä on mun mielestä paljon vakavampi kysymys kuin kaikki tämä muu. Mut vielä yksi asia tästä uskonnonopetuksesta, niin minä luin papereita, että 10 vuotta sitten päätettiin, että evankelis-luterilainen uskonnonopetus ei ole tunnustuksellista kouluissa, ja sitten sen päälle oli eduskunta päättänyt, että tämä ei mitenkään vaikuta opetuksen sisältöön. Ja tämän minä nyt haluaisin sitten kommentoitavaksi tämän asian, että vaikuttaako sen sitten jossain vaiheessa opetuksen sisältöön, että onko se sitä uskontoa niin kuin ennenkin, vai onko siinä olennainen muutos? Kiitos. Oliko sulla tähän liittyvä kysymys? Tämä keskustelu ei tule tuonne nauhalle, ellei teillä ole mikkiä. Ole hyvä. Joo, no niin, että
olen siis käynyt tuon uskonnon opetuksen peruskoulussa, niin mua siis se ihmetytti silloin, että niitä muita uskontoja käytiin vaan se yksi. Oliko se yksi syksy silloin yläasteella ainoastaan, että se kaikki muut keskittyi siihen tämä evankelis-luterilaiseen oppiin ja kaikki muu. Mitenkään muut ei kerrottu mistenkään niistä juutalaisista tai muslimeista tai sitten näistä uskonnottomistakaan, niihinkin mä tutustuin vasta ammattikoulussa. Kiitos. Oliko sulla tähän liittyvää? Ota mikki, että sinun muuten kysyn ennen kuin kysyn, että keskustellaanko nyt ensimmäisestä korista vai näistä muista aiheista uskonharjoituskoulussa? Siirrytään ET-opetukseen nyt. Okei, no sitten kysymys ei ole enää ajankohtainen, koska tämä olisi liittynyt tähän näihin muihin asioihin ja koulun järjestämään yhteistyöhön esimerkiksi seurakuntien kanssa. Otetaan lopussa. Mitä? Mennään jo eteenpäin. Tuulalla oli jotain lyhyesti vielä. No itse asiassa tähän mä olisin vastaamassa tähän äskeiseen kysymykseen. Joo. Niin. Eli se muutos, mikä tehtiin silloin kymmenisen vuotta sitten, niin se liittyi siis uuteen uskonnonvapauslakiin. Se muutos eli muuttui tunnustuksellisesta oman uskonnon opetukseksi, mutta sisällöllisesti muutos oli tapahtunut jo aiemmin. Eli se varsinkin enemmistöuskonnon opetus, niin se ei ollut enää pitkään aikaan ollut tunnustuksellista, joten oli korkea aika vaihtaa se termi. Tästähän ollaan monta mieltä, että onko siinä vain vaihdettu termi ja sisältö on entinen. Ja monesti, niin kuin mä olen itse ollut opettajana, niin opetussuunnitelma on se oppikirja. Eli se on tavallaan sellainen varjo-opetus. Mutta nyt siirrytään ET:hen. Kuinka moni teistä yleisössä tietää, että jos kuuluu Evlut-kirkkoon, ortodoksi, niin ei voi vapaasti valita ET-opetusta? Täällä on hyvin tietävä porukka. Tässä on joskus ollut niin kuin aivan yllätys joillekin, että eikö voi. Ja eteen suuri ongelma on tämä, että se on alikäytössä, että sitä ei valita. Niin nyt minä haluan kysyä teiltä paneelisteilla, että miten me saataisiin sieltä se eteen vajakäyttö. Että ne, jotka ei kuulu, siis hyvin monet näistä ET-opiskelijoista on Evlut-uskonnossa, niin miten me saataisiin se ET sille tasolle, kun sen pitäisi olla, että prosentuaalisesti, niin Esa aloittaa. No niin, eli niin kuin täällä on tullut esiin, tosiaan ET:tä kyllä syrjitään eri puolilla. Ja siinä on niin kuin kaksi tapaa kehittää, eli sen vahvistaminen nykyisillä säännöillä. Ja sitten toinen tapa, joka olisi hyvä lisä siihen, mitä Humanistiliitto ja Vapaaehtoinen liitto muun muassa esittävät, oli se, että ET avattaisiin kaikille. No tämä ET:n vahvistaminen, niin se, voisiko sanoa, se heikko lenkki on heti siinä alussa, eli kun tammikuussa koululaislapsia ilmoitetaan ensimmäiselle luokalle, niin varsinkin niissä kouluissa, alakouluissa, joissa ei ole sitä ensimmäistäkään elämänkatsomustiedon ryhmää vielä olemassa ainakaan ihan alaluokkalaisille tai ykkösnelosille, niin heillepä aina sitten siellä rehtorin infotilaisuudessa kerrotaan huoltajille, että meidän koulussa nyt ei ole tätä ryhmää, että jospa ruksaatte sitten sen uskonnon. Ja näin tämä kierre tavallaan jatkuu, eli meillä on näitä nollakouluja, että jos Helsingissä yli 20% opiskelee ET:tä, niin sitten on olemassa kouluja ja jopa kuntia, joissa se on niin kuin 0%, ja se kierre tavallaan jatkuu. Että me tehtiin Humanistiliitto ja Vapaaehtoinen liitto lähetettiin nyt kaikkiin kuntiin ehdotus siitä, että tämä informatsioonipaketti aloittavien koululaisten vanhemmille niin tulisi paremmaksi, koska aika vähän niin kuin kerrotaan, että se on hassua, että tässä kun valinta kielissä ja kielten osalta tehdään vasta toiselle tai kolmannelle luokalle, niin silti kerrotaan, mitä on ranskan kieli tai
saksan kieli, niin kuin siitä, vaikka siitä on joku käsitys, mutta sitten kuitenkin niin kuin siitä ET:stä ei oikeastaan näissä tervetuloa kouluun -paketeissa kerrota, vaikka ne vanhemmat juuri tekee sen valinnan. Siis mä tarkoitan nämä kirkkoon kuulumattomat, joita kuitenkin on yli 20% ja niin poispäin. Eli tämä, ja sitten toinen on tietysti se, että se vaihtokielto, että nythän olisi ET-opetushallituksen ohjeissa on harhaanjohtavasti jotenkin sanottu, että suositaan, että ei vaihdettaisi. Että jos se valinta on jo silloin tehty puoli vuotta ennen koulun alkua, niin sitten ei mukaan niin kuin 9 vuoteen saisi tehdä vaihtoa, mikä on tietysti täysin väärin. Totta kai saa tehdä vaihdon. Ja mullekin tuli oppilaita jopa 9. luokan jouluna, kun sä sanoit, että sä siirryit 9. luokan alussa, niin vaihto onnistuu, mutta se, jopa se joulunakin tullut kuitenkin pysty suorittamaan sen silloisen opetussuunnitelman mukaan. Et siis tämä nyt vaan niin kun, että tämä on konkreettista työtä, mutta se kohderyhmä lisääntyy koko ajan, eli uskontokuntiin kuulumattomien määrä ja kirkkoon kuulumattomien määrä lisääntyy, ja nyt kastamatta jättäminen on yleistynyt niin, että se on se kirkkoon kuulumiskäyrä on aika hassu, koska nyt 15-vuotiaiden kirkkoon kuuluvuus on paljon suurempaa kuin 35-vuotiaiden tai sitten alle 5-vuotiaiden. Niin, eli siis näiden ET-oppilaiden määrä on lisääntymässä, ja sen takia, ja muutenkin kun tämä keskustelu etenee ja uusi opetussuunnitelma on parempi kuin vanha, niin uskon, että tällä 10-vuotiskaudella, ennen kuin nyt tulee uutta, niin elämänkatsomustiedon asema vahvistuu koko maassa. Ihan voisiko sanoa, määrä muuttuu laaduksikin siinä. Ja vielä sitten lopullinen murros tulisi, jos eduskunta rohkenisi sallia tämän avaamisen. Ja siihen on taas hyviä perusteita, koska esimerkiksi perheet on monipuolisia, eli on uusperheitä ja yksi huoltajista kuuluu ja toinen ei kuulu, tai vaikka molemmatkaan, niin se lapsi on joskus 5 tai 10 vuotta sitten liitetty, kastettu, mutta saman tien sitten tullut myös liitetty veroa maksavaksi jäseneksi ja niin poispäin. Niin eli siis tämä varmasti tulisi näitä, jos tämä avaaminen sallittaisiin, niin sitten vielä lisää opiskelijoita. No sitten sen jälkeen, kaiken tämän jälkeen, niin kun tämä, voisiko sanoa, syrjintä loppuisi ja myös tämä uskonnonharjoituskysymys paranisi, niin voitaisiin alkaa tarkastella 10 vuoden päästä koko tämän paletin uusimista. Eli voimme kyllä ajatella, että tämä tulevaisuus niin kun ei tarvitse välttämättä mennä tällä nykyspeksillä. Eli esimerkiksi Kertun ajatus siitä, että se ei ole aina siitä ensimmäistä 9. luokkaa tarvitse olla sitä samaa, vaan siitä eri vaiheita. Kerto. Kiitos. Joo, kiitos. Kaisa. No, mun mielestä se ainoa oikea ja loistava tapa parantaa ET:n asemaa tässä maassa on se, että yhdistetään se uskontojen kanssa ja kaikille yhteiseksi katsomustiedoksi. Silloin se ET:n ne loistavat asiat, mitä siinä opetetaan, niin niitä se saisi nauttia kaikki oppilaat, eikä vaan nyt ne 4% tai jotain, mitä Suomessa tällä hetkellä oppilaista sitä lukee, että me... Et tietenkin se on vaikea, siinä on niin paljon asiaa sitten, kun on vain se yksi viikkotunti suunnilleen. Mutta kuitenkin minusta olisi niin hienoa, että niistä asioista saisivat kaikki oppilaat lukea. Ja siihen tietenkin sitten pitää, kun yhdistellään sitten niitä uskontoja siihen, niin siinä on enemmän mukana myös sitä uskontotietoa kuin nykyään. Mun mielestä se olisi pelkästään hyvä asia, koska ET:ssä on nykyään liian vähän uskontotietoa. ET-oppilaat niin kuin ei saa sitä normaalia yleissivistykseen kuuluvaa tietoa uskonnoista, mitä nykyään tarvitaan. Et mä oon kotona joutunut omille lapsilleni opettaa Raamatun kertomuksia, kun ei ole kuullut niistä yhtään mitään ET:ssä. Kun meillä se valitettava tosiasia on se, että kun Suomi on pieni maa ja koulut on pieniä, niin se ET:n järjestäminen, että vaikka se olisi kuinka hieno, houkutteleva oppiaine, niin sitä vaan ei valita sen takia, kun se on niin pieni aine ja siinä on niin paljon niin käytännön hankaluuksia, että kun lukujärjestykset, tai se on rehtoreille niin sietämättömän vaikea tehdä niitä lukujärjestyksiä, silloin lukujärjestykset on huonoja, siirtymisiä toisiin kouluihin, hyppytunteja ja sitten ne opetusryhmät on
että siellä on niin kaikki samassa, kaikki ikäluokat, että siellä ei pystytä kunnon keskustelemaan ja sitten ei saa olla kavereiden kanssa yhdessä. Ja opetusryhmä monissa pienissä kouluissa on yksi tai kaksi, eli se suuri keskusteleva aines, mikä siinä olisi, niin loistavat mahdollisuudet, niin oppilas yksin lukee niitä sitten kirjasta avustajan läsnä ollessa, tai kun avustaja opettaa niin kuin muita, tai opettaja opettaa muille oppilaille matematiikkaa, niin sitten samalla... Säästä kanssa Ukrillekin jotain. Okei. Okay. Mutta näitä käytännön vaikeuksia siinä ETS on niin paljon, että, sitä, että se ei auta, että kaikki saisi sen valita, kun sitä vaan ei valita. Se ainoa tapa saada nämä Ukrin loistavat asiat opetettua kaikille oppilaille on yhdistää se uskontojen kanssa. Tuula, ole hyvä. Joo. Niin, oikeastaan minulla on nippu kysymyksiä eteen osalta, mutta olisin kommentoinut tuohon Esalle, että tietysti jos tämmöisiä nollakouluja on niin keinotekoisesti, että ne oikeasti siellä olisi eteeseen kuuluvia oppilaita, niin totta kai siinä on varmasti tehtävä jotain, mutta sinänsä mä ajattelen, että niin uskonnon kuin elämänkatsomustiedonkin osalta pätee se, että ei huoltajat tunne opetussuunnitelmia. Ei he oikeasti, jos eivät aktiivisesti jututa lastaan, että mitä siellä tunneilla on, ja eikä sittenkään se todellinen kuva sieltä välity, että ne sisällöt vois olla se ja laatu, jolla niin kun esimerkiksi nyt ETn osalta niin voitaisiin sitten avata sitä, että se tulisi niin kun vetovoimaiseksi. Nythän on muistaakseni vajaa 5% on se viimevuotisissa tilastoissa tämä ET-oppilaiden määrä. Et en tiedä, mikä se tavoitetaso on. Tämä ehkä Ukri voisi vastata sitten siihen. Tuohon ETn avaamiseen niin heittäisin vain kysymykseksi Tesalle, että eikö se haittaisi sitten, että sinne tulisi uskontotaustaisia oppilaita. Silloinhan se aineen luonne muuttuisi eittämättä tavalla tai toisella. Et koska kuitenkin on eri oppiaineista kysymys kuin uskonto. Ja vähän viitaten, mitä Amanda tuossa aiemmin muistaakseni sanoit kavereista jotain siinä oman vaihdoksen yhteydessä, että kaverit oli siellä ETS ollut jo ennestä, että... Siis mä olin ainoa meistä, joka oli sinne ETSen halunnut, ja kaverit oli uskonnon opetuksessa, okay. Joten just, mä jäin sinne. Just. Mutta tämä kaveriaspekti on ihan tietysti olennainen nuorelle ihmiselle, ja mä ajattelin vaan, että harvemmin välttämättä oppilaan oma vakaumus on se, joka on se vaikuttava tekijä näissä. Että kaverit ja opettajan persoona, ja välillä voi olla sekin, että kummassa aineessa ikään kuin pääsisi vähemmällä, niin saattaa olla yksi intressi. Et mitenkään nyt niin kun väheksymättä niitä motiiveja, ne on monet. Tämä on aika monimutkainen paletti mun mielestä. Tässä on näkökulma. Kiitos. Otetaan yleisökysymykset sitten, kun kerrankin pysytään jotenkin aisoissa. Mä pyydän anteeksi, jos tää on ollut vähän hypivää välillä. Mä olin eilen vielä kuumeessa. Tuntuu, että pääkiehu tuossa välillä. Anu, ole hyvä. Niin mun mielestä tässä on niin kuin kaksi eri tason ongelmaa, että tavallaan kyllä mun mielestä se on riippumatta siitä, että mitkä ne niin kuin motivaatiot olisi siihen, että haluaisi jotain tiettyä ainetta opiskella, niin mun mielestä se on ongelmallista, että meillä on perusopetuslaki, joka niin kuin antaa oppilaille eri oikeudet ja velvollisuudet opiskella jotain ainetta, niin kuin, joka on sidottu sitten uskontokunnan jäsenyyteen. Et siinä mielessä niin kuin ETn avaaminen niin evlut uskovaisille niin ratkaisisi tietenkin tavalla tämän ongelman osittain, mutta mun mielestä se ei poistaisi sitä periaatetta, että meillä olisi edelleen sellainen erotteleva järjestelmä. Tässä tapauksessa erotteleva järjestelmä sitten edelleen jatkaisi olemista tämän niin kuin uskovat ja uskonnottomat jaon mukaisesti, kun mä jotenkin olen sitä mieltä, että me pystyttäisiin näitä katsomuksellisia aineita katsomaan yhdessä kaikki. Amanda, ole hyvä. Joo, no mun mielestä sitten taas, että miten just ET saataisiin nostettua uuteen loistoon, on just se, että annettaisiin myös niille evlut-opiskelijoille mahdollisuus tulla siihen ET-opetukseen mukaan. Ja se, mitä Tuula sanoi, että se uskonnollinen tausta jotenkin muuttaisi sen opetuksen sisältöjä, niin nyt täällä lukiossa mun kanssa siellä ET:ssä on ollut esimerkiksi muslimitaustaisia
Ja ei se ole mun mielestä mitenkään heijastunut siihen opetuksen sisältöön, että me käsitellään arvoja ja etiikkaa ja näin, mutta siinä ei vaan ole sitä uskonnollista aspektia huolimatta siitä, että siellä on myös henkilöitä, jotka on niin kuin uskonnollisia taustaltaan. Et mun mielestä se eteen avaaminen ja sitten mun mielestä toi ajatus myös yhteisestä katsomusaineesta on tosi hyvä, että nykyisellä ET-resurssit on tosi pienet ja siellä ei ole tarpeeksi ihmisiä, niin kun, että sitä toimintaa voisi pitää jollain tasolla laadukkaalla tai ainakaan mun kohdalla näin ei ole ollut, että ET on aina jäänyt kakkoseksi. Niin yhteinen katsomusaine mun mielestä saattaisi poistaa sen niin kun resurssiongelman näiden kahden välillä. Ukri, nyt. Joo, mä menisin just aloittaa, että voitaisiko, niin kuin, siis mulle ei tarvitse erikseen säästää hei mitään, mutta niin kuin, et ylipäänsä voisi ehkä pitää vähän lyhyempiä puheenvuoroja, tai keskustelu olisi niin kuin vauhdikkaampaa ja ehkä yleisönkin näkökulmasta kiinnostavampaa. Mutta nyt heitettiin niin monta palloa, että mä yritän olla kauhean nopea. Kaisalle pitää ihan vaan sanoa, että on kyllä aika erikoinen näkemys, että eteen lakkauttaminen olisi paras lääke sen vahvistamiseen. Et sitä mä en oikein kyllä niin kuin nielase. Uskontotaustaiset opiskelijat muuttaisi eteen, ei todellakaan muuttaisi. Ei siellä tapahtuisi mitään. Se olisi ihan samaa opetusta. Koska eihän eteen ei ole siis uskonnottomuuden opettamista. Se on katsomukselle tärkeiden asioiden pohtimista yhdessä opiskelijoiden kanssa. Me voidaan puhua siellä, että miten Instan ja Tinderin selaaminen vaikuttaa sun niin kuin minäkuvaas ja et mikä siinä on niin kuin ehkä hyvää ja mikä siinä voi olla huonoa, miten populaarikulttuuri vaikuttaa ihmisiin, mitä muoti on, minkälaisiin asioihin kannattaa uskoa. Siis kun puhutaan mediasta esimerkiksi, ei niinkään Jumalasta, siinä me puhutaan paljon vähemmän. Että niin kuin, nämähän on ihan siis oleellista kamaa kaikille. Ei nämä, se on ihan sama, että onko muslimi tai hindu tai katolinen. Tai, ja se, mulla on sama kokemus, että mulla on ollut paljon muslimiopiskelijoita eteessä, juutalaisia, katolilaisia, sinne salaa livahtaneita luterilaisia, jotka eivät kertonut mulle, että ne kuuluu kirkkoon. Ne on sitten hoitaneet sen eronsa kirkosta ennen sit sitä ylioppilaslakia. Mutta et eihän se siihen eteen opetukseen vaikuta, että ketkä siellä on, koska eteen opetus on eteen opetusta. Ja sitten me puhuttu paljon niistä kavereiden merkityksestä, ja mä oon kyllä ihan vakavasti sitä mieltä, että siellä alaluokilla se on iso juttu. Et kyllä, kun me puhutaan niistä 7-vuotiaista, 8-vuotiaista, niin se on tosi ikävää, että niinku siinä iässä erotellaan. Sitten jos mennään koulupolulla mennään pidemmälle, tulee kaiken maailman valinnaisuutta, ei se ainoa niitä kaveripiirejä jakava tai kaverien perässä tehtävät valinnat kosketa niinku uskontoja, vaan nehän koskettaa, kuka lukee kemiaa, kuka lukee espanjaa, kuka lukee pitkää lyhyttä matikkaa. Että kyllähän ne siltä tavalla ne kaveripiirit niinku kyllä hajoaa, tai että kavereiden valinnat vaikuttaa sun valintoihin, niin pätee kyllä muihinkin oppiaineisiin. Itse kysymys oli, että miten eteen vajaakäytöstä päästäisiin. Siihen on tavallaan oikeastaan ehkä vastattukin. Mä voin vielä koettaa runtata sen kahteen pointtiin. Toinen on se, että jos koulut ja rehtorit noudattaisiin nykyisin vallassa olevaa lainsäädäntöä sekä sen henkeä että myöskin kirjainta, niin tilanne muuttuisi aika radikaalisti, aika nopeasti. Sitten on semmoinen niin kuin slow food-versio, jos tämä on se niin kuin fast food-versio, että tämä tapahtuisi silleen näin, jos niitä ruvettaisiin vaan vaatimaan, että niitä noudatettaisiin niitä lakeja. Mutta sitten se niin kuin slow food-versio olisi sitten toki se eteen avaaminen. Sehän ei tapahdu silloin tietenkään niin kuin hetkessä mikään, vaan se on niin kuin mikä tahansa tällainen ilmiö. Se on niin kuin, kun te laitatte sen kuvan sinne Facebookiin ja sen näkee 3 ihmistä, niin ei sitä kauhean moni muu sit näe. Mutta sitten kun se pikkuhiljaa, kun se saa niitä katselukertoja ja tykkäyksiä, niin se rupeaa nousemaan siellä. Sitten kun sulla on semmoinen kuva, jossa on 200 tykkäystä, niin se nousee jokaisen fiidissä niin kuin eteenpäin. Mutta se vie aikansa, se ei tapahdu heti, mutta vähän niin kuin Bustos Esakin sanoi, että 10 vuotta, niin se voisi olla ihan. Että maailma ei valitettavasti muutu päivässä tämän tyyppisissä asioissa. Esa pyysi. Mä pyytän, Tuula esitti mulle hyvän kysymyksen, johon tuli jo hyviä vastauksia, lähinnä ehkä tuolta muiden uskontojen osalta.
Mutta, ja liittyy siis tähän ET:n avaamiseen, että jos siihen opetukseen tulisi niin kuin luterilaistaustaisia, niin nyt täytyy tosiaan muistaa, että on, monet perheet on siis tässä suhteessa kaksijakoisia, ja tämä nykyinen dikotomia ei ota huomioon just sitä, että kirkkoon kuuluvista lapsista suuri osa, kirkkoon liitetyistä lapsista ja nuorista, myös lukiolaisista, niin suuri osa on oikeastaan perheissä, jossa esimerkiksi vain toinen tai ei kumpikaan vanhemmista ole uskonnollisia. Ja tämähän niin kuin tavallaan, että se jäisi sitten nähtäväksi, mitä valintoja tulee, mutta kyllähän tämä nyt tulee näissä kirkon aikuisille kohdistamiskyselyissä, että ihmiset ei välttämättä oikeastaan ole niin uskonnollisia. Eli se on tätä kulttuurisuutta sitten enempi. Ja toinen puoli on myöskin tämä nuorisobarometrin tutkimus, jossa enemmän puolet nuorista vastasi, siis 2000 hengen otos, eli silleen, niin yli puolet sanoi, että he on ei-uskonnollisia, ja 24% sanoi, että he on uskonnollisia, ja 1/4 oli niin kuin siltä väliltä. Eli siinä mielessä niin en usko, että ne luterilaiskirkkojäsenet, jotka tulisi ET:hen, niin kauheasti niin kuin pitäisi ongelmana sitä. Ja sitten taas ne, jotka on selkeästi uskonnon viittaavia, niin he menevät sitten siihen luterilaiseen menisivät. Että en usko, että se avaaminen tulisi sillä tavalla ongelmalliseksi myöskään ET:n kannalta tai niin kuin muodollisesti uskonnottomien kannalta. Kiitos. Niin otetaan tähän väliin niin yleisökysymyksiä. Kuka siellä on ensin? Sinä olit ainakin. Ottakaa mikki sen takia, että se kuuluu sitten tuolla nauhalla. Niin. Halusin kysyä kaikilta panelisteilta, tämä on tämmöinen kyllä tai ei kysymys. Ketkä on sitä mieltä, että on ehdottoman välttämätöntä, että uskontoa opetetaan, tai sanotaan siis katsomusainetta opetetaan ihan jokaisella luokka-asteella, että esimerkiksi ei sitä voisi aloittaa vasta 3. luokalla. Että onko se ihan välttämätöntä, että sitä opetetaan joka vuosi? Tuossa oli sen verran monta muuttujaa, että tuohon ei voi kyllä ihan niin, heti vastata, että onko se niin kuin uskonto vai katsomusaine ja sitten se välttämättömyys. Että niin siis toisaalta siitä on niin kuin ala-asteella se 1 viikkotunti. Voisiko sen aloittaa vähän myöhemmin? Niin siis se olennaisesti riippuu siitä, mikä on se sisältö. Ensimmäisenä vuonna opetetaan uskontoa tai katsomusta. Mulla on molemmat sen takia, että se riippuu siitä, mikä se oppiaineen sisältö on. Ihan ekalla luokalla pitää opettaa katsomusasioita, niin kuin esimerkiksi, että kaveri ei saa lyödä, toisenlaiset vaatteet omaavia tyyppejä ei kiusata, tai että jos jollain ei ole hienointa uutta gadgettiä, niin se ei ole huono ihminen. Tätä pitää opettaa ekalla luokalla ja tokalla luokalla ja 3. luokalla, mutta sitten niitä uskontoihin liittyviä juttuja voisi ehkä passata vähän myöhemmäksi. Niin, eikö ollut Vapaa-ajattelijan liitto otti sellaisen kannan, että 5. luokalta eteenpäin. Mutta nyt minä en ajan tasalla siinä, että onko nykyään vielä niin semmoinen luokanvalvojan vapaasti valittava tunti. Joskus on ollut semmoinen luokanvalvojan tunti ala-asteella. Mutta siis sehän on niin kuin luokanvalvojalle, niin milloin tahansa, koska hän opettaa suurimman osan aineista, niin pystyy pitämään sellaisen, miten käyttäydyn kavereita kohtaan. Ihan lyhyesti päästä eteenpäin. Niin, se oli vaikea. Mä olisin ihan nopeasti sanonut, että kyllä mun mielestä siinä mielessä jotain tietää uskonnosta jo ensimmäiseltä, että selitetään vähän näitä joulun perinteitä ja minkä takia jos koulussa jotkut ei syö sianlihaa ja niin edelleen. Että jossain määrin niin kuin jonkunnäköistä tietoa uskonnoista on mun mielestä hyvä olla jo ensimmäiseltä luokalta alkaen. Nämä on määrittelykysymyksiä sitten, että mikä niminen se oppiaine on. Tarvitaanko siihen aikuinen selittämään, eikö ne lapset keskenään pysty kyselemään? No ei kyllä pysty mun mielestä. Okei. Ihan lyhyesti, niin päästään yleisökysymyksiin. Niin, siis kyllä mä katson, että katsomuksellisen jatkumon vuoksi siis, ja kasvatuksellisen jatkumon vuoksi sitä tulee olla kaikilla vuosiluokilla, mutta siis tuo, että puhutaan jostain kiusaamisista tai muusta käyttäytymissäännöstä, niin eihän se ole uskonnon opetuksen niin kuin yksin oikeus. Siellä on kivatunnit ja kaikki tämmöiset koulussa sitä varten, että niin. Että
Sen lisäksi täytyy olla uskonnonopetus. Joo, sillä on oma funktio, kyllä. Okei, nyt päästiin niihin yleisökysymyksiin. Silloin. Anteeksi. Joo, mä vastasin Esalle, kuuluuko tämä? Tähän opetushallituksen ohjeesta, minä Jouni Luukkainen kantelin vuosi sitten näistä opetushallituksen uusista ohjeista, ja eilen tuli vastaus täysin kelvoton, ja ohjeisiin ei tule mitään muutoksia sen johdosta. Eli tämä säilyy asia, minkä pitit väätänä, että ei saisi vaihtaa katsomusainetta, se ohje säilyisi sellaisenaan. Se ei ole ehdoton kuitenkaan siinä, ei, mutta sen ei voi niin ymmärtää, kun se on sille kierrosti sanottu. Niin, niin. Siellä oli pyydetty ainakin. Eikö siinä vihreällä puserolla oli ensin? Anteeksi. Moikka, olen Hanna, opiskelen evankelis-luterilaisen uskonnon ja islamin aineen opettajaksi. Toivottavasti tunnustuksettomaksi sellaiseksi, en kuulu kirkkoon, enkä ole muslimi. Ja no, tällainen alkubriefi yritetään olla nopea. Mä oon tosi iloinen, että meillä on ylipäätään vaihtoehto ET-islam tällä hetkellä, joka on yleisislamia kyllä suurimmassa osassa, evlut, ortodoksia ja muuta, mutta just tämä määritelmä, mikä on opissa tälläkin hetkellä oppilaan oma uskontoni, on tosi ristiriitainen. Olisin valmis myös tähän niin kuin yhteiseen katsomusaineeseen ja saatikka siihen, että toteutettaisiin tunnustuksetonta uskonnon opetusta. Ja siksi mä mietinkin, mä haluaisin kysyä erityisesti Tuulalta, Anulta ja Ukrilta. Olette opettajia, itsekin luokanopettajaksi toivottavasti joskus vielä pääsen. Semmoisen kysymykseen, että jos tämä yksi katsomusaine toteutuu, niin mitä mieltä te olette, että miten me tehtäisiin tulevista aineenopettajista ja luokanopettajista kaikkien näiden uskontojen katsomusten asiantuntijoita? Itse voin sanoa sen verran, että olen niin kuin teologisen tiedekunnan uskonnonpedagogiikan uskontotieteen pääaineen opiskelija. Ja oma fakta maailman uskonnoista on lukiosta vapaa-valintainen kurssi, yläasteelta se yksi jakso, ja sitten yliopistollakin meillä kuuluu perusopintoihin semmoinen, onko 5 tai 6 opintopistettä, ja nyt sitten laaja sivuinen islamista, jossa on, mutta tosi pienet, että miten tämä tapahtuisi teidän mielestä? Kiitos. Otetaanko, saatteko te kirjattua niitä, että voitte sitten vastata, kun tehdään täyskierros? Silloin oli puheenvuoro. Mä oon ihan rajattoman iloinen, kun mä kuulen, miten monet on matkalla tähän yhteiseen katsomusoppiaineeseen. Ja Esa, 10 vuotta on myös tämä meidän aikavälys. Jos yhteinen katsomusoppiaine toteutuu ja jos me saamme sen eduskuntaan nyt 50 000 ihmisen allekirjoituksella, painajainen meille aloitteen tekijöille on se, että tämä tapahtuisi rykäyksellä ja nopeasti. Ei. Silloin me vältettäisiin kaikki ne kauhukuvat ja ne kaikki pieleen menneet asiat, mistä on kuultu puhetta Ruotsista, Norjasta, mistä tahansa. Nyt jos tämä asia toteutuisi, tämä olisi maailman peruskoulun jälkeen, anteeksi, ei maailman, vaan Suomen kouluhistoriassa kenties toinen äärimmäisen tärkeä periaatteen päätös peruskouluun siirtymisen jälkeen. Ja se täytyy tehdä kunnolla, huolella, että kaikki mahdolliset tahot pääsee tähän asiaa valmistelemaan. Oliko sinulla joku kysymys? On. Minulla on tämmöinen kysymys teille kaikille, että ettehän vaan nyt kuvittele, että me elämme tämmöisessä suurkaupunkikuplassa. Koska nyt miettikääpä pienten kirkonkylien lapsia, joissa saattaa 50 oppilaan koulussa olla yksi elämänkatsomustieto-oppilas, yksi ortodoksi, eipä juuri ketään muutakaan, loput luterilaisia. Nämä vähemmistölapset eivät tule koskaan saamaan sitä omaa tunnustustaan. Ja jos me oikein puhumme uskonnon vapaudesta, niin emmehän me voi asettaa polarisaatiota luterilainen versus ET. Koska silloinhan meidän täytyy puhua siitä, että kaikki oppiaineet vapautettaisiin kaikille. Mitäs mieltä tästä olette? Kiitos. Oliko yleisössä nyt muita kysymyksiä vielä vai annetaanko panelisteille, niin aloitetaanko Ukris tällä kertaa? Käy. Pyrkikään, niin kuin, että aletaan väsyyn tässä, aika pitkään ollaan juteltu. Niin mä en tiedä, kuinka realistiksi tässä nyt pitää ruveta, että mä luulen, että näiden yleisten säästönäkymien plus tämän nykyisen hallituksen erityisen ponnekkaan ja hieman puhkoilevan politiikan seurauksena, niin meillä ei kyllä nyt 50 hengen kouluja ole olemassa enää. Että se on kyllä lähtökohta, ja sitten toinen juttu on se, että meillä ei ole kyllä varmaan katsomusopetustakaan enää kohta. Että
että jos nyt ruvetaan realistisesti miettimään, niin me ollaan ihan luvalla sanoen kuseissa. Ihan kaikki, ihan uskonnonopettajat ja ET-opettajat ja kaikki mahdolliset opettajat. Että tietyssä mielessä nyt tiedän, että onko nyt tässä niin kuin järkevää pelata realismikortilla, koska me joudutaan kaikki pelaamaan nyt vähän tämmöisillä idealismikorteilla tässä. Mielenkiintoinen kysymys, mistä yhteisen katsomusaineen opettajien pätevyyden, mihin sen pitäisi perustua. Täältä livahti just pois henkilö, joka paljasti, että mitä kirkon pitäisi tässä asiassa tehdä. Hän sanoi, että pitää huolta siitä, että yhteisen katsomusaineen opettajien pätevyysvaatimukset ovat 90% teologiaa. Ja tämä on nyt just se, mitä mä tässä vähän pelkään tässä katsomusaloitteessa, että näin siinä käy. Musta ehdottomasti, koska silloin se on uskonto. Me niin kuin törmätään tässä koko ajan nyt tähän niin kuin tavallaan hassuun väärinkäsitykseen, joka musta näkyy joka paikassa mediassa ja muualla. Et me kyllä puhutaan niin kuin katsomusopetuksesta, mutta heti kun se otsikko on lausuttu, niin sitten ruvetaan puhumaan uskonnonopetuksesta. Ja eihän se nyt niin kuin vaan nyt ole sama asia. Et katsomusopetus liittyy kaikkiin ihmisen niin kuin elämänkatsomuksen tärkeisiin kysymyksiin. Ne on tiedollisia, ne on moraalisia, ne on yhteiskunnallisia kysymyksiä. Miten tuon median kanssa pelataan ja miten toisten ihmisten kanssa ollaan ja mitä tämä niin kuin ihmisenä oleminen on. Ja siihen on olemassa toki, moniin näistä kysymyksistä on olemassa jonkinlaisia uskonnollisia vastauksia. Niihin on toki olemassa myös erilaisia aatteellisia vastauksia ja ideologisia vastauksia ja vaikka mitä. Että se uskonto on se niin kuin yksi herne siinä sopassa. Ja silloin me ei voida mun mielestä lähteä siitä, että katsomusopetus olisi 90% uskontoa, vaan sen pitää olla 90% katsomusopetusta tai 100% katsomusopetusta, johon omana osanaan toki, siis ilman muuta kuuluu uskonnon, on niin kuin merkittävä niin kuin juttu. Ja niin kuin tässä oli puhetta, niin se merkitys on ollut ehkä pitkään vähän niin kuin laskemassa länsimaissa, mutta nyt näyttää siltä, että se on taas niin kuin nousemassa, että ei se mihinkään täältä ole varmaan niin kuin lähiaikoina katoamassa. Että toki sitä sinne tarvitaan, mutta että niin kuin määränsä verran mun mielestä. Ja se, mikä tässä, niin kuin, että miksi mä niin kuin ja monet filosofian eteenopettajat kannattaa ennemminkin sitä eteenavaamista, niin liittyy myös tavallaan tähän, että silloin me ei, niin kuin Kaisa halusi niin kuin lakkauttaa eteen, vaan että me voitaisiin nimenomaan eteen ehdoilla, koska se on niin järkyttävän hyvä oppiaine, niin me voitaisiin sen eteen omille ehdoilla tavallaan määritellä se, että mikä se katsomusopetus on, ja sitten se joko kelpaa tai se ei kelpaa. Että sitten eihän me ei haluta eikä me voida pakottaa ketään siihen. Mutta tässä mielessä niin kun mä näkisin, että katsomusaineen opettajan pätevyys, kyllä sinne varmaan jotain teologian opintoja kuuluisi, mutta sinne kuuluu sitten niin kun sosiologiaa ja kulttuuriantropologiaa ja varmaan vähän uskontotiedettä ja vähän ehkä filosofiaa ja yhteiskuntatieteitä, folkloristiikkaa, siis tämmöistä niin kun yleistä sivistyneen ihmisten opintoja. No tapa nyt, kun nämä yliopistotkin, niin kohta siellä on vain yksi tiedekunta, kun säästetään riittävästi. Niin totta, joo, meidät siis yliopistokoulutuskin lakkautetaan jo, totta, mä unohdin sen, sori. Amanda, ole hyvä. Joo, no siis mun mielestä, jos mun pitäisi valita nyt, että ET toteutettuna äärimmäisen pienellä resursseilla ja sellaisena, minä mä olen sen nähnyt aika välillä, just niin kuin epäonnistuneena ja surkeaksi, niin kuin surkastumaksi jääneeksi oppiaineeksi, ja sitten sen yhteisen katsomusaineen välillä, niin kyllä mä ottaisin sen yhteisen katsomusaineen. Että jos siellä on sitten kaikki opiskelijat, ihan sama mistä taustasta tulee ja näin, ja, niin kyllä silloin sitten enemmän resursseja sillä aineella, ja se opetus on laadukasta ja sisällöt on laadukkaita. Ja sitten varmasti mä oon sitä mieltä, että mikäli tämmöinen yhteinen katsomusaine aine joskus tulisi, niin ne opiskelijat, jotka sitten sen opettajiksi valmistuisi, niin mä uskoisin, että siihen tulisi ihan niin kuin omanlaisensa uusi opetussisältö sit yliopistoissa ja näin, missä sitten just otetaan huomioon se, että sen pitää olla monipuolisista aineksista sen katsomusaineen opettajien koulutuksen koostumus. Joo. Anu, ole. Joo, oikeastaan Amanda mun mielestä vastasi tähän aika pitkälti siten, kuten minäkin ajattelisin. Se ehkä vielä tuohon, että miten tehdään aineenopettajista päteviä opettaa yhteiskatsomusainetta, niin mulla on ehkä sitten
ehkä sitten ukria enemmän luottaa myös niin kuin aineenopettajien jo nykyiseenkin pätevyyteen siinä mielessä, että mä uskon, että heillä on niin kuin semmoinen uskontotieteellinen näkökulma, se korostuu koulutuksessa niin myös teologisessa hyvin voimakkaasti ja asiantuntemus ja valmiudet tarkastella sitä uskontoa ja sen opettamista kriittisesti jo nyt, mutta toki kuten Amanda sanoi, se pitäisi tehdä. Kun nyt vaan sanoa tuohon, että en mä epäile ollenkaan, että mulla ei ole minkäänlaista ongelmaa, mä en epäile ollenkaan uskonnonopettajia, mä tunnen paljon uskonnonopettajia, jotka on tosi päteviä ja hyviä opettajia. Tässä on niin musta siitä kysymys. Kysymys on siitä, että mikä sen katsomusopetuksen sisällöissä on niin kuin uskonnollisen aineksen ja niin kuin muun katsomuksellisen aineksen välillä. Ja se on musta se, niin kuin se ongelma. Ei se, että siellä on uskonnonopettaja. Meillä on täällä niin kuin loistavia uskonnonopettajia. Ei se ole niin kuin heidän osaamisestaan tai koulutuksestaan kiinni, vaan siitä, että mitä siellä opetetaan. Mm. Opetetaanko siellä uskontosisältöjä vai niin kuin tämän päivän lapsille ja nuorille tärkeitä katsomuksellisia kysymyksiä. Kyllä, joo. No niin, mutta mä vastasin kysymykseen nimenomaan, kun se esitettiin tuossa muodossa. Mutta sitten tuohon mä nyt pakko vastata vielä sen verran, että tuossa mulla on sitten ehkä enemmän, että kun mainitsit, että maailma ei muutu päivässä, niin toisaalta mä uskon, että maailma muuttuu, kun sitä muutetaan. Eli mulla on siinä mielessä luottoa myös niin kuin opetushallitukseen siinä, että sitten kun nämä uuden OPSin perusteet tähän yhteisen katsomusopetukseen tehtäisiin, niin siinä kuultaisiin asiantuntijoita kattavasti eri aloilta ja se tehtäisiin pedagogisesti hyvin ja eri katsomukset huomioiden. Näin on mun mielestä tosiaan jo siinä esiopetuksen OPSissa tehty. Ja tavallaan niin kuin mun mielestä se on jotenkin, mä jäin miettimään sitä kommenttia siitä, että jos ET ei muuttuisi, kun sinne tulee ikään kuin uskovaisia ja ET ei ole nykyiselkään uskonnottomuuteen kasvattamista, niin minkä takia nykyiset ET-läiset sitten eivät voisi osallistua niin kuin kaikille yhteisen katsomusaineen opetukseen. Kiitos. Tuula, ole hyvä. Joo, kiitos. Ihan ensin repliikki. Tietääkseni uskovaisuus ei ole mikään kriteeri opetukseen osallistumiselle. Vähän jaan tuota Ukrin näkökulmaa sikäli, että kovin ongelmattomaksi en voi sanoa tulevaisuutta yhdelle yhteiselle katsomusaineelle, että kiistely vaan siirtyisi vähän eri kohtaan kuin missä se on nyt. Ja tuo, varsinkin jos siinä olisi tämmöinen sekulaari lähtökohta, johon sitten sijoitetaan uskontoon liittyviä oppisisältöjä, niin se ei ennustaisi kovin hyvää, varsinkaan vähemmistöuskontojen näkökulmasta. He olisivat tässä suurin häviäjä ja varmasti reagoisivat asiaan monin eri tavoin, kuten esimerkiksi anomalla vapautusta ja perustamalla omia opetusmuotojansa, jotka sitten ei olisi ehkä yhteiskunnan valvonnan alaisia. Eli en näe sitä semmoisena niin kuin ideaalina, mutta en väitä, että nykymalli on kaikilta osin toimiva. Siis täydellistä mallia vaan varmaan maan päällä ei ole, mutta sitä pitäisi kehittää ehdottomasti nykyisestä ja siihen suuntaan, siihen dialogiseen suuntaan. Mutta nyt se, mikä on perusongelma, niin on se, että tuntijako toisensa jälkeen uskonnon ja elämänkatsomustiedon tuntimäärää on vähennetty, niin rupea siinä sitten dialogiseksi niiden tuntien puitteissa. Eli esimerkkinä nyt vaikka, että jos olisi tämmöinen uskontokatsomusainepalkki, joka mahdollistaa, niin kuin monessa koulussa tehdään ihan praktisista syistä, niin sehän mahdollistaisi sen myös yhdessä opiskelun niin kuin yhteiseen aikaan, yhteisessä tilassa. Siihen tullaan vielä. Okei, hyvä. Niin se vaan, että opettajien koulutuksen suhteen, kyllä mä näen, että se teologia ja uskontotiede on se suurin pätevöittäjä siinä, mutta toki filosofia täytyisi olla sitten, varmaan se tulisi aika monitieteellinen koulutus olla sitten, ja onko semmoiseen oikeasti resursseja, niin en ehkä siihen kykene vastaamaan, mutta myöskin sit se todellisuus, mihin tuossa Itva viittasit, että kehä kolmosen ulkopuolella, että ei se ratkaisi sitä, se yhteinen ainekaan, koska sitten se olisi kuitenkin niille muutamalle
oppilaalle sitten semmoinen kohta, missä he eivät saisi sitä omaa näkökulmaa. Se joutuisi edustamaan sitä kovin sisäisen diversiteetin näkökulmasta myöskään. Se ei niin kuin toteutuisi se oman perinteen. Kiitos. Kaisa. Joo, tuohon opettajien koulutukseen mä en uskalla sanoa nyt yhtään mitään. Mulla ei ole siihen erityistä pätevyyttä, mutta ainoa niinku kommentti niinku mulla on Ukrille tuosta, musta on niinku mielenkiintoista, että se, että joku yhden intressitahon edustaja on sanonut, että hän haluaa, että siitä oppiaineesta 90% on teologiaa, niin onko tämä joku peruste olla siirtymättä yhteiseen katsomustietoon, kun eikö nyt ole aika selvää, että kyllä Suomessa kuitenkin sen tasoisessa demokratiassa eletään, että kyllä sinullakin, Ukri, on sananvaltaa, ja minulla ja Esalla ja niin edelleen, että kyllähän siinä nyt ihan varmasti siinä uuden oppiaineen valmistelussa kuunnellaan muitakin kuin teologeja. Mulla on sen verran luottamusta tähän Suomen yhteiskuntajärjestelmään. Kiitos, Esa. Niin, toi kansalaisaloite tästä tasa-arvoista avioliittolaistahan sitten käsiteltiin aika nopeasti, ja se on tulos aika nopeasti voimaan, että siinä mielessä niin kyllä tätä allekirjoittamista kannattaa ihan harkita siltä kannalta, että se ihan oikeasti toteutuisi, ja sitten tämä nykyinen hallitus ja sitä kautta sitten eduskunta ja nykyinen opetushallitus ja niin edelleen pistäisi sitä siihen sitten toimeen, että mun mielestä, jos me puhutaan 10 vuodesta, niin sitten kannattaa tehdä vaikka 8 vuoden päästä oikein kunnollinen kansalaisaloite ja mikä sen sisältö on, että en suosittele allekirjoittaa vaan sen takia, että se ei mene läpi tai sen takia, että se ei toteudu kuitenkaan siellä eduskunnassa. Mulla on semmoinen tulkinta, että tähän yhteiseen kansalaisaloitteeseen polun reunalle laitetaan semmoisia ympäripyöreitä omia toiveita, joilla se koristellaan se polku, mutta kuitenkin niin kun, ainakin nyt uskonnottomien näkökulmasta, niin tässä on ihan selviä riskejä, koska kuitenkin kouluissa on tämä uskonnollinen kupla, siis joka liittyy tähän tunnustuksen uskonnon harjoittamiseen ja pikkasen niihin yhteisiin juhliinkin ja sitten myös siihen, että näitä säädöksiä opetuksen tunnustuksettomuudesta ei välttämättä noudateta ja näin poispäin, että sitten kuitenkin se käytännön toteutui ja sitten myös sit se, että aineenopettajiksi valikoituisi varmasti kuitenkin sitten. Ja tämä on tämä vanha sääntö, että opetussuunnitelmat tulee ja menee, mutta opetus jatkuu entiselleen. Tämä on niin kuin kasvatustieteellinen totuus ainakin 100 vuodelta, että missä on niin kuin enemmät puolet totuutta. Et siinä mielessä niin tosiaan niin sanoisin, että vielä näistä oikeuksista, niin ihmisoikeusnäkökulmasta, niin 1% on iso ja 5% tai 10% on niin kuin iso, että jos on riskejä, että ihan selkeästi oikeuksia viedään, niin sellaista ei kovin helposti ihmisoikeusnäkökulmasta saa mennä tekemään, että kuitenkin kun tämä myöskin niin kuin tämä uskonnottomien, vaikka kaikki ei ole siinä eteessä erinäisistä syistä, mutta ne, jotka on, niin se on kuitenkin 5% tai lähiaikoina 10%, niin se on todella iso määrä. Ja sitten tietysti, että siis täällä helposti kuulee kuitattavan, että vaan 5%, niin ei siitä tarvitse välittää. Kuitenkinhan siellä on myös 10 paljon pienempää. Ja siinä mielessä ihan hyvä tietenkin, että myös tarkastellaan pienuskontojen asemaa, että siinä mielessä tämä ihmisoikeusnäkökulma kannattaa tässä muistaa myös, että niin kuin silloin kun ollaan mahdollisesti oikeuksia, tai on selvä riski siitä, että ihan oikeuksia kuitenkin viedään. Et silleen, mutta uskon tulevaisuuteen, ja sanon vielä sen, että siis nythän oli, tai on vielä se tilanne, että käytännössä niin yhteiskuntaoppi aletaan opettamaan 9. luokalla, joissain kouluissa ehkä on aloiteltu yläasteen vähän aikaisempaa, mutta siis vuosikymmeniä yhteiskuntaoppia on voitu opettaa, jotta kun ihmiset niin kuin ymmärtää jotain 9. luokalla, ja sitä ennen on voitu pahtaa uskontoa jo 8 vuotta. Eli siinä mielessä voisi sanoa, että luojalle kiitos, niin tämä oli nyt, en ole uskovainen, mutta kuitenkin siis, että tämä yhteiskuntaoppi tulee jo 4., 5., 6. luokille, niin aloittaa 4. luokille, niin se on hieno juttu, ja jään mielenkiinnolla seuraamaan, miten luokanopettajat sopeutuu siihen, että tämähän on ihan, emme olla yhteiskuntaoppi
opiskeltu, ei 80-luvulla eikä 90-luvulla. Niin eli siinä on nyt hyvä haaste, miten he sopeutuvat yhteiskuntaopin kansalaistaidoja tämmöiseen aktiiviseen kansalaisuuteen. Uskon kyllä, koska he ovat pedagogisesti taitavia. Mutta tähän opettajakoulutukseen ja tässä vaiheessa elämänkatsomustiedon opettajien täydennyskoulutukseen pitäisi todella paljon satsata. Kiitos. Siellä oli, otetaan yksi yleisökysymys. Tai luokanopettajien siis tarkoitin. Joo, mä oon Minttu ja mua kiinnostaisi kysyä semmoinen vähän konkreettisempi kysymys. Ajattelen, että jokainen panelisti varmasti istuu tässä niin kuin paneelissa sen takia, että hänellä on mielessään malli tai jotenkin ajatus, että mikä on oppilaan ja opiskelijan kannalta paras mahdollinen ratkaisu hänen valmentamisekseen niin kuin yhteiskunnan jäseneksi ja aikuiseksi ja maailman kansalaiseksi ja muuta. Olisin kiinnostunut kuulemaan, että riippumatta siitä, mitä tämmöistä niin kuin katsomuksellista ainetta niin kuin kannatatte, on se uskonnonopetus, ET tai yhteinen aine, niin mitä ajattelette siitä, paljonko oppilaan olisi hyvä esimerkiksi 9. luokan loppuun mennessä, niin kuin minkälaisia asioita hänen kuuluisi tietää uskonnosta ja uskonnollisista ilmiöistä, esimerkiksi riittejä, tapoja, juhlia, eri uskontojen moraaliopetuksia ja niin poispäin, että hän kykenee keskustelemaan ja olemaan yhteiskunnassa hereillä niiden suhteen. Paljonko sen katsomusainepolun päässä pitäisi olla tietoa moraalisista teorioista ja filosofista lähtökohdista, tiedon määritelmistä ja muista? Ja paljonko kenties jotakin muuta? Jos teillä on käytössä 10 palleroa, niin mitä annatte näiden osuuksiksi niin kuin siinä omalla polullanne nuorelle? Ja kun mietittiin sitä uskontojen osuutta, niin pitäisittekö tärkeänä sitä, että esimerkiksi nyt meillä on muistaakseni 13 eri uskonnon opsia olemassa, eli 13 uskontoa opetetaan nyt peruskoululukio opseilla. Käsittääkseni? Ei ole. Kuutta, joo. Siis 13 on olemassa niin kuin perusteissa, mutta joo. Kuutta käytännössä opetetaan. Joo, kuutta käytännössä opetetaan. No vaikka sitten kuutta, niin mitkä esimerkiksi olisi niitä tärkeitä, joihin painotetaan? Mitkä ihmisen on syytä tietää ja tuntea, että hänen uskontotietonsa olisi riittävä? Että tavallaan mikä teidän konkreettinen näkemys siitä on, että mitä ihmisen pitää tietää, kun se vaikka peruskoulusta valmistuu uskonnoista, katsomuksista, uskonnottomuudesta? Miten painottaisit uskontojen osuutta tässä katsomusainepolulla? Ja mikä on sen esimerkiksi ET:hen liittyvän sisällön osuus, joka toteutuu myös uskonnonopetuksessa jollakin tavalla? Kiitos. Tämä oli jotain ihan loistava alustus tähän minun viimeiseen kysymykseen. Ja sitä ennen minä haluan kertoa, että käykää katsomassa Helsingin vapaa-ajattelijoiden kotisivuilta. Siinä on semmoinen tässä ja nyt, niin siinä on meidän toiminta. Kalenteri, että mitä me järjestetään, että muun muassa vabaareja, eli keskusteluiltoja, ei tarvitse olla jäsen, että käykää sieltä kotisivuilta katsoa. Ja sitten toi materiaali, mikä on tuolla, niin viekää ihmeessä ne pois, minä en jaksaisi kantaa niitä kotiin jo. Mutta mun seuraava kysymys oli se, että miten koulu nykypäivänä voi vastata siihen, siis tämä nyt koskee lähinnä tätä, no alkaa olla muuallakin Suomessa, että miten koulun pitäisi vastata tähän monikulttuuriseen, kun se monikulttuuristuu, miten koulun pitää vastata siihen, tai miten se voi... No, tämä liittyy mun mielestä aika hyvin tuohon, että miten niin kuin koulu voi kouluttaa kansalaisia monikulttuurisessa koulussa. Oliko tämä nyt taas riittävä epämääräinen kysymys? Oikein hyvä kysymys. Mutta siis se monikulttuurisuus koulussa, että miten meidän pitää vastata siihen? Kenen vuoro on aloittaa? No ainakin lisäämällä vuorovaikutusta ympäröivä yhteiskunnan kanssa ja myöskin käyttämällä tässä globaalikasvatuksessa ja monikulttuuriskasvatuksessa myös näitä järjestöjä ja tietysti myös lähiyhteisöjen kanssa vuorovaikutusta. Että se on niin kuin se yksi asia. Mä en nyt osaa sanoa palleroiden määrää. Sitten menisi vaikka, että Ugrihan toi esiin juuri, että näitä katsomuksellisia asioita voi tarkastella tavallaan niin kuin ikään kuin näiden ikään kuin uskonnollisuuteen tai uskonnottomuuteen liittyvien katsomuksellisuuksien lisäksi. Et nyt mä heittäisin niin kuin tavallaan semmoisen vähän, ei nyt niin tieteellisen eikä viimeisen päällä, mutta kolmijaon, että meillä on tavallaan se, mikä on niin kuin ET:n tarkastelu niin kuin ikään kuin tavallaan niin kuin ikään kuin neutraalisti eri katsomuksia, ja sitten on tämä uskonnollinen juttu,
Mutta kiinnittäisin vaan siihen, anteeksi nyt vaan huomiota, että sitten on tämä kuitenkin tavallaan on myöskin olemassa niinku selkeästi uskonnoton näkökulma, joka ei ole se uskon katsomuksellisuusneutraali näkökulma. Että on olemassa niinku ateistisia ajatuksia, agnostisia ajatuksia, skeptisismiä ja muuta. Ja nyt uskonnon nykyisessäkin opetussuunnitelmassa ja sitten tuossa ensi vuonna voimaan tulevassa opetussuunnitelmassa, niin mainitaan tämä uskonnottomuuden käsittely ja ateismin käsittely. En halua nyt sanoa, että kuinka monta palleroa se on 10. Ehkä se on, koska tämä laaja uskonnottomuuden käsittely oli aika laaja, siis että ateismi, agnostisismi, skeptisismi tai uskontojen suhteen välipitämättömät, niin mennään aika laajalle skaalalle, mutta sitten niin kuin tiukemmin tavallaan uskonnottomia tai ateistisia suuntauksia, niin mutta totean vaan, että sitä ei ole sitä yhtäkään palleroa. Eli siis uskontojen oppikirjoissa, joka on se käytännön opetussuunnitelma, niin ei siellä käsitellä sitä ateismia ja uskonnotonta tapakulttuuria ja sekularismia juurikaan. Eikä edes välttämättä ET:ssäkään, koska nämä ET-opettajat haluaa olla niin neutraaleja, niin ei ne välttämättä. Mä en tiedä, tämä ei ehkä pidä paikkaansa, mutta siis voi olla, että ne ei, niin kuin, että siis ei siellä myös ET-tunneille ei kutsuta ateisteja tai vapaaehtoja edustajia, jotka tulisi sinne niin kuin vähän niin kuin hardcore mielessä puhumaan. Tai sitten voidaan tietysti tulla myöskin ihmisoikeuksina muista, mutta eli siis heitin vaan tämän kolmijaon, että se ei ole vaan, että joko uskontojen pallerot tai neutraalisuuspallerot, vaan siinä voisi olla tämmöinen, mutta tämä on nyt niin kuin kaksijakoneet, siis vapaa-ajattelijat on ennen muuta ihmisoikeusjärjestöt, se on kulttuurijärjestö, tapakulttuuri, mutta pikkasen me myös digataan tiedepohjasta maailmankuvaa ja ihmiskäsitystä ja humanistista etiikkaa, että sillä tavalla niin kuin me ollaan myös hiukan niin kuin katsomuksellinenkin järjestö. Kiitos. Taas Kimmo kävi onneksi minulle muistuttamassa, niin kuka teistä tietää, mikä on tämä Kulosaaren opetusmalli? Osaisitko sä, Anu, ihan lyhyesti selittää sen pääpiirteet? Kulosaaren malli on siis, siitä käytetään Kulosaaren mallin nimeä monesti, mutta että tällaistähän on siis myös muissa kouluissa monesti. Eli tämä on tämmöinen ikään kuin voi sanoa opetuskokeiluksi siinä, että opetetaan osittain koulusta riippuen vähän niin kuin, että kuinka paljon opetetaan yhdessä. Mutta tavallaan opetetaan nimenomaan nämä uskontorajat ja elämänkatsomustiedon rajan ylittäen oppilaita yhdessä. Nimenomaan vähän niin kuin tämän yhteisen katsomusaineen hengessä, mutta että siinä on nimenomaan se ero sitten niin kuin, että opetussuunnitelma on lainsäädäntötasolla ei olla niin kuin, tai että kun meillä on nykyinen lainsäädäntö, niin esimerkiksi se on just johtaa sit siihen, että kun tämä on Kulosaaressa, on esimerkiksi Munkkiniemessä, Luostarivuoren koulussa, sit Turussa on esimerkiksi Raunistulassa käytössä, niin ne mallit poikkeaa toisistaan, on hyvin erilaisia liittyen esimerkiksi siihen, että tarkoittaako se sit sitä, että siellä opetustunnilla niin laitetaan sitten uskontokunnittain vaikka eri työryhmiin keskustelemaan sitten niin kuin tavallaan sen uskonnon näkökulmasta siitä kysymyksestä ja vai että onko se niin, että vain osa opetustunneista on yhdessä ja osa on sitten niitä oman uskonnon opetustunteja. Mutta tämä on kyse on semmoisesta mallikokeilusta. Joo, kiitos. Ja tämä on niin kuin sallittua nyt jo. Mä haluan täsmentää, että tämä ei jo. Ole varsinaisesti mikään uusi malli, vaan Kulosaaressa jokainen opiskelee oman uskonnon, omaa uskontoa, jota ei sitten vaihtoehtoisesti elämänkatsomustieto. Eli seuraa sitä omaa oppsia ja käytössä tarkoittaa, että hänellä on myös sitten oman uskonnon oppimateriaali käytössä tai eteen oppimateriaali käytössä ja opettaja kurssin päätteeksi tekee vielä jokaiselle niin kuin uskonnolle ja eteelle omat kokeet. Eli tavallaan tämä ei ole sulautettu eikä lakkautettu niin kuin tätä nykymallia sinällään, vaan on etsitty laittamalla käytännössä opsit päällekkäin, mitä on yhteistä, mitä näissä opseissa, että voidaan opiskella yhdessä fyysisesti samassa tilassa. Ja sitten on esimerkiksi, että voi olla jotakin raamattotietoa kristityille, niin he ovat 4 tuntia yhdessä ja vastaavasti ET-oppilaat menevät vaikka ihmisoikeusetiikkaa opiskelemaan viereiseen saliin. Että tässä on niin kuin pitää olla niin kuin tarkkana, että tämä ei ole uusi malli, vaan opetusjärjestely. Kiitos tarkennuksesta. Esa, ihan lyhyesti, mitä mieltä sä oot tästä, että voiko nyt jo tehdä näin? Tai nyt tehdään. Niin mitä mieltä sä oot ihan lyhyesti, niin päästään kierros vielä.
Mä en oikein ole tiennyt, että onko se niin kuin tosiaan laidasta laitaan, että niin kuin, mä luulin ensin, että esimerkiksi siinä olisi käyty tiettyjä, niin kuin, siis ei evlut eikä muuta niin kuin näitä niin sanottuja vieraita uskontoja niin kuin yhdessä läpi tai jotain, että mutta ei se sitten sitä ollut. En mä oikeastaan ole tutustunut siihen, mutta sanotaan nyt näin, että mä haluaisin, että tätä elämänkatsomustietoa vahvistetaan ja sillä sipuli. Okei, Kaisa. Tässä oli vastaan nyt näihin monikulttuurisuuteen ja tähän niin tavallaan. Muistutan, jos mä unohan nyt osan. Pallerot mä muistan, no kysyttiin, kun se on niin konkreettinen, mutta mä en nyt en uskalla niin numeroita antaa niille palleroille, mutta mä niin kuin yhdistäisin just nämä, niin kuin nämä, tämän sun kysymyksen Maaritin tähän monikulttuuriskysymykseen, että mulla on niin kuin se ideaali katsomusopetus sitä riippumatta, että missä muodossa se annetaan, niin olisi just se painottuus, että se lähtisi liikkeelle siitä ihmisoikeuskasvatuksesta, globaalikasvatuksesta. Eli tavoitteena siinä olisi niin kuin tämä eettisyys ja suvaitsevaisuus, että aika paljon palleroita tämmöiselle yleiselle etiikalle ja ihmisoikeuskasvatukselle, mutta ne väistämättä, että jotta ihmiset suvaitsisivat toisiaan ja ymmärtäisivät toisiaan, niin siinä pitää antaa tietoa uskonnoista myös. Kaikista niistä uskonnoista ainakin, joita nyt on huomattavissa määrin niin kuin Suomessa edustettuna, muitakin kuin mitä omalla paikkakunnalla on, että kaikkia Suomessa olevia katsomuksia jollain lailla pitäisi niin kuin antaa sillä lailla niin kuin tietoa niistä, että ihmiset ymmärtävät, mistä on kysymys, ja niin kuin, että nähdään niiden stereotypioiden läpi, että nähdään, että mikä kaikki yhdistää ihmisiä, ja opitaan ymmärtämään, että minkä takia ihmisillä on erilaisia tapoja. Ja kyllä mä myös antaisin, että jos puhutaan nyt uskonnoista siinä, mitä käsiteltäisiin, niin antaisin kyllä erityistä painoa arvoa kristinuskolle ja jos luterilaisille niin kuin siinä mielessä, että siinä samalla tulisi vähän niin kuin tätä suomalaista kulttuuria, siis tämä niin kuin ihan yleissivistykseen niin kuin kuuluvaa, että suomalaista kulttuurihistoriaa niin kuin saisi sisältyä siihen, jotta ymmärtäisi tätä suomalaista yhteiskuntaa ja sen arvoja ja etiikkaa. Mutta tietenkin kaikki nämä uskonnot siis neutraalilla niinku tietopohjaisella tavalla. Mä kyllä mä antaisin palleroja siis niille uskonnoille ja ehkä kaksi palleroa sit sille evolutille siinä. Mutta et se tavoite ja niinku lähtökohta olisi just tämä niinku etiikka ja ihmisoikeuskasvatus ja tämä hyväksi ihmiseksi kasvaminen ja hyvän elämän oppiminen ja suvaitsevaisuus niin kuin ennen kaikkea nyt, että kun katsoo, kuinka tilanne on nopeasti muuttumassa Suomessa, niin sen pitää ruveta jo niin kuin heti vaikuttamaan opetukseen. Kyllä niin kuin aivan toisen näköinen maailma tulee jo 5 vuoden kuluttua olemaan täällä Suomessakin. Kiitos. Tuula. Joo, en myöskään mitään pallerojen lukumäärää tässä nyt kykene sanoa, mutta aika tyytyväinen voi olla tähän uuteen OPSiin ja sen luokitukseen, mutta uskonto ja lukutaito pitää turvata kaikin tavoin ja niin, että siinä on niin kuin kyky, taito tunnistaa ilmiöitä, lukea uskonnollista käsitteistöä ja soveltaa sitä, kykenee keskustelemaan arastelematta ja katsomuksista ylipäätänsä, että se ei ole semmoista lokeroitunutta. Ja sitten se kunnioitus omaa ja toisen pyhää kohtaan, että se turvaa sitten sitä yhteiskuntarauhaa ja kaikin tavoin väitän, että vie meitä parempaan suuntaan. Mutta mä en haluaisi sitä puhutaan nyt, että tietoa uskonnosta, se on toki tärkeää, mutta ei sitä saisi uskonnon opetusta tai katsomusopetusta redusoida pelkästään tietoon. Että kyllähän se on paljon enemmän. Niin kun viittaa niihin uskonnon ulottuvuuksiin, joita on monta. Kiitos. Anu. Joo, niin oikeastaan niin kun vastauksena tuolta tulleeseen kysymykseen, niin mun mielestä se jotenkin se tärkein kompetenssi, mitä niin kun ajattelisi, että pitäisi
pitäisi niin kuin saavuttaa tähän suhteessa koko peruskoulun aikana, niin on se, että oikeastaan se, että jo koulussa saisi valmiudet kohdata yhteiskunnan sellaisena kuin se on, eli moniarvoisena. Ja mun mielestä mä niin kuin tähän niin kuin osaltaan niin kuin sit taas liittyen tähän mainittuun Kulosaaren malliin, niin siinä mielessä just tuossa tuli mainittua se, että siellä opetetaan niin kuin ikään kuin ne yleiset osat yhdessä. Tämä on myös meidän ajatus ollut tässä yhteisessä katsomusopetuksessa, mutta sen lisäksi se vaatisi sit jokaiselta niin kuin uskonnolta semmoista ydinainesanalyysiä, että mikä juuri tässä on sitä tärkeää, mitä haluttaisiin sitten tuoda tavallaan kaikkeen tietoisuuteen. Ja mua vähän ihmetyttää se, että kun niin kuin just todettiin, että on olemassa tällaisia erilaisia kokeiluja, ja sitten Tuulikin mainitsi tämän, että yhteinen opiskelu niin kuin palkeilla mahdollistettaisiin, niin mä en sit pysty ymmärtämään, että miksi me emme mahdollistaisi sitä tai varmistaisi sitä lainsäädännöllä niin, että sit se aidosti olisi kaikissa kouluissa opetussuunnitelmat tehty samanlaisiksi ja niin, että se saataisiin, tai sen koulutasollahan nyt opetussuunnitelmia toki sovelletaan, mutta että varmistettaisiin se, että esimerkiksi suhteessa ylioppilaskirjoituksiin, että sitten me voidaan tietää, että se opetus on aidosti niin kuin kaikille samanarvoista. Kiitos, Amanda. No, peruskoulusta nyt valmistuvan ihmisen mun mielestä siis olisi äärimmäisen tärkeää just osata sopeutua siihen monikulttuuriseen maailmaan ja kohdata erilaisia ihmisiä. Ja mun mielestä osa sitä on se niin kuin perustiedot muista uskonnoista myös. Ja sitten myös näistä uskonnottomista ja agnostikoista ja mistä ikinä. Et esimerkiksi peruskoulussa mä oon käynyt monta kertaa ET:ssä ja uskonnossa läpi maailman uskontojen eri piirteet, ja ne on juntattu päähän tosi tiukasti, mutta sitten vasta lukion puolella on tullut sit näitä uskottomuuden eri sfäärejä esille. Mutta mun mielestä peruskoulusta valmistuvan pitäisi tuntea myös ne, että tähän mennessä mun kokemus on ollut se, että on liikaa keskitytty vaan niihin uskontoihin. Mutta maailmassa ei ole pelkästään niitä uskontoja. Sitä pitäisi mun mielestä niin kuin monipuolistaa ja varmistaa se, että siinä otetaan huomioon nämä niin kuin asian molemmat puolet. Kiitos. Ukri. No mä mietin, hei, tuossa oli näköjään Annalla, oliko sulla jotenkin tuohon suoraan jotenkin liittyvä? Okei, joo. Joo, mä melkein yritin ruveta tekemään noita pallukoita, mutta ei tässä tullut mitään. Että olisi joku edes vastannut kysymykseen ihan suoraan niin kuin jämtisti. Mutta hei, siis tuossa monikulttuurisuudessa mä mietin vaan sitä, että hyvähän siinäkin on sitten tietysti muistaa se, että monikulttuurisuus niin kuin käytännössä Suomen valtakunnassa on aika suhteellista. Että niin kuin Kulosaari on yksi saari, mutta Ämmänsaari tuolla Kainuussa on vähän toisenlainen saari. Että siellä Ämmänsaaressa ei luultavasti ole yhtään maahanmuuttajaa, ei saattaa olla yksi romani perhe, mutta että no en tiedä, että mä en tunne Ämmänsaarta niin hyvin, se voi olla, että se on juuri nyt sitten se paikka, jossa on uusi vastaanottokeskus tai jotain. Mutta että tavallaan meillä on siis sellaisia kuntia ja kouluja, jos ei ole yhtään mistään muualta minkäänlaisesta toisenlaisesta kulttuurisesta taustasta tulevaa ihmistä. Ja sitten meillä on Kulosaaren kaltaisia kouluja, jossa on kaikki, mitä siellä oli, muistaaks joku, hei siis kun siellä oli, musta se oli ihan hulvaton se numero, että Kulosaaressa on, oliko se yli 3 vai yli 40 eri kansallisuutta. Joo, että siellä on diplomaattien penskat. Et siellä on ne rikkaat ulkomaalaiset niin sanotusti, ja sitten me voidaan mennä Itä-Helsinkiin, jossa ei ole sit ihan yhtä hyvin toimeen tulevia ulkomaalaistaustaisia nuoria ja lapsia. Että nämä on niinku hyvin erilaisia tilanteita. Niin sitten se, että mitä me tarkoitaan monikulttuurisella opetuksella tai sillä, että kaikilla on sama opetus, niin se on musta vähän hämmentävä niinku tavoite. Et mä taas niinku ymmärrän jotenkin kauhean hyvin, että jos meillä on koulu, jossa on edustettuna 17 erilaista uskontoa tai 17 erilaista jonkin hieman rajatumman määrän uskontoja, niin kuin erilaisia tulkintoja, niin sellaisessa luokassa, varsinkin esimerkiksi just teini-ikäisten kanssa niin kuin yläkoulussa, niin musta on niin kuin helppo kuvitella, että ihan mahtavaa, että jos nämä tyypit saadaan johonkin samaan luokkaan, niin kuin vaikka muutamaksi tunniksi, niin kuin just käymään sitä, että hei, että vitsi, ai teillä on tommonen tapa ja me taas tehdään näin, ja että voi vitsi, ai nyt mä vasta tajun, että miksi sulla on tommonen päässä ja bla bla bla. Että toi on tosi hienoa, mutta se on mielenkiintoinen juttu, 1 tunti, 2 tuntia, mutta kun siinä kurssissa on 34 tuntia, siellä pitäisi tehdä jotain muutakin, että ei siitä nyt ole sillä tavalla ihan niin kuin aiheeksi siitä niin kuin joulun ruoka niin kuin menyyn, niin kuin vaihtelun niin kuin kertomisesta.
Mutta että hirveän hienoa, jos meillä on kouluja, jos on paljon erilaisista taustoista tulevia opiskelijoita, että ne pääsee niin kuin keskustelemaan ja vaihtamaan näkemyksiä ja kuulumisia. Mutta sitten kun me mennään sinne M-saareen, niin mitä siellä kurssilla tehdään? Et kun meillä ei ole ketään, joka siellä niin kuin edustaisi sitä toiseutta, sitä jotain muuta niin kuin multikulttuurisuutta. Kiitos. Silloin oli yleisö. Joo, mä oon Anna Saara, mä uskonopettajan liiton puheenjohtaja. Ja mä tuossa jo tämän kierroksen keskellä ryhdyin viittaamaan. Mä oon tänään kuunnellut tässä mielenkiinnolla ja kyllä täytyy sanoa, että aina en ihan tunnista keskustelusta sitä oppiainetta, jota opetan. Ja nyt kun puhutaan tästä mahdollisesta niin kuin yhteisestä katsomusaineesta, niin tässäkin keskustelussa mun mielestä ei riittävästi tuu esiin se, miten me tarvitaan koulussa uskontoja tutkivien tieteenalojen niin kuin vankkaa pohjaa. Ja tämän puute näkyy tässä keskustelussa muun muassa tässä, että puhutaan jotenkin niin kuin jonkun uskonnon ydinainesanalyysistä tai siitä, että annetaan jotain tietoja niistä eri uskonnoista, jotka ovat Suomessa läsnä. Et nyt tuo uusi uskonnon perusopetuksen option niin kuin askel mun mielestä tosi hyvään suuntaan, koska siellä korostuu tämä uskontojen sisäinen moninaisuus. Ja se ei ole sitä, että siellä on jotain erilaisia koulukuntia. Meillä ei ole olemassa mitään uskontoja, jotka sellaisenaan siirtyy kulttuurista tai maasta toiseen, josta voidaan jonkun ydinainesanalyysin pohjalta opettaa jotain. Ei. Uskonnon moninaisuus on sitä, että mitä se uskonto, miten se ilmenee eri kulttuureissa, eri alueilla, eri ihmisten elämässä. Siihen vaikuttaa yhteiskuntaluokka, sukupuoli, ikä, yhteiskunnallinen poliittinen tilanne, taloudelliset resurssit, niin monet asiat, että tämä ja tämän niin kuin purkaminen auki ja tämän ymmärtäminen ja myös sen purkaminen auki, että tämä uskonto käsitteenä ja maailmanuskontoparadigma on eurosentrisiä juttuja, jotka periytyy kolonialismin ajalta. Tämä kaikki vaatii aikaa, samoin kuin sen purkaminen, miten oikeasti uskonto vaikuttaa kulttuuriin ja päinvastoin, miten uskonto vaikuttaa yhteiskuntaan ja päinvastoin. Kaikkeen tähän me tarvitaan aikaa, resursseja ja asiantuntemusta. Ja mä oon huolissani nyt siitä, että jos puhutaan siitä, että meillä on tämä sama tuntiresurssi ja lyödään yhteen uskonnon ja eteen sisällöt, niin se asiantuntemus niin kuin uskonnon osalta, jota me tarvitaan tässä moniarvoisessa yhteiskunnassa ja tässä globaalissa maailmassa, riippumatta siitä, asutaanko me M-saaressa vai Kulosaaressa, me tarvitaan sitä, jotta me tullaan toimeen. Ja jotta me päästään irti niistä stereotypioista, ja jotta oikeasti toteutuu aito yhdenvertaisuus, ei vain suvaitsevaisuus. Annatko Kertulle siihen? Kertu, otatko sieltä mitään? Joo, mä halusin kiinnittää huomiota siihen, että tämän päivän uutisissa sanottiin, että on myös nämä vähemmistöuskonnot valittanut, että siellä Kulosaaren mallissa niin vähemmistöt jyrätään, koska enemmistö on aina enemmistö ja nuorten on hyvin vaikea olla erilaista mieltä. Mä jollain tasolla, vaikka mä en mihinkään usko, niin mä haluan puolustaa kaikenlaisia poikkeavia ihmisiä kaikenlaisissa mahdollisissa tilanteissa. Ja mä jotenkin en yhdy tuohon yleiseen hyminään, että kyllä me ollaan kaikki aika lailla samaa mieltä, kun me ollaan oikeasti ihan hirveästi eri mieltä. Halusin sitten myös huomauttaa siitä, että minä kysyin tuolta noilta nuorilta ihmisiltä, että mitä aineita on näissä leivoksissa, mitä me syödään. Ja ei se ollut heille yhtään niin kuin tuttu ajatus. Mä syön ihan kaikkea, mutta mulla on ihan lähisukulaisissa suuri määrä ihmisiä, joilla on erilaisia katsomuksellisia syitä, ei kaikki uskonnollisia lainkaan, jonka takia ne eivät syö sitä tai tätä. Ja tämä on esimerkki siitä, että yhteiskunta vaikuttaa ihan muuta kuin uskonnon kautta siihen, että mitä voi tai ei voi tehdä ja joka tarvitsee tietää. Kiitos. Siellä oli Joo, mä kävelen nöyrästi tänne paikalleni. Ukri, ethän halua kieltää syrjäkylän lapsilta, jotka on syyttömiä siihen, mihin he ovat syntyneet, tietoa kaikista muista? En tietenkään. Okei, hyvä. Mä nimittäin tuon puheenvuoron perusteella asia oli ymmärrettävissä juuri niin, että halusit kieltää. Ja sitten Anna, mä haluan sanoa sen, että mun mielestä meidän täytyy myös silloin, kun puhutaan katsomuksista, niin keskustella siitä, että kuinka syvälle kouluissa mennään. Et tarviiko lapsi syvälle
menevää oman katsomuksen tietoa, vai tarviiko hän laajaa tietoa kaikista? Ja olen ehdottomasti tämän jälkimmäisen kannalla. Anna sinne. No todellisesti. Jees, no mulla kysymystä ei ole, mutta silleen kommentti, että nyt kun on ollut niin monta asiaa, niin että on hyvä ottaa tähän, kun liittyy asiat. Joo, no itse mä en tiedä, että kuinka sovilla sitten tuota tekniikan takaa tulla kommentoimaan kaikkea, mutta mä itse siis olen opiskellut ETtä koko koulun ajan, eli nytten 11 vuotta, mutta mä oon käynyt myös riparin ja ollut mukana seurakuntanuorien toiminnassa. Mutta en siis ole kirkossa ollut missään vaiheessa. Ja kysymys jossain vaiheessa oli, että jääkö ET-opiskelijat niinku alle, enemmistön alle? No lyhyt vastaus on, että kyllä jää. Pitkä vastaus on kyllä, mutta. Niin. Ja mitä mä oon jutellut muiden opiskelijoiden kanssa on se, että kyllä niin uskonnossa olevat, evlut uskonnossa muun muassa olevat, niin kyllä sieltä niin kuin löytyy mielenkiintoa opiskella ETtä, mutta se just, että ei pysty, että tulee vaan tällaisia seiniä vastaan. Ja kun opetussuunnitelmaa seurataan niin orjallisesti, niin se on tosi silleen haastavaa niin opettaa silleen laajasti. Ja siitä kyllä pakko ressun ET-opettaja kiittää, että löytää teitä, kuinka sitten saada opiskelijat interaktiiviseksi ja tälleen itse miettimään asioita, mutta silti pysyä sen opetussuunnitelman sisällä. Niin just se, että koulutuksesta leikataan koko ajan, niin sitten se on vähän jännää, että mietitään koko ajan tällaisia uusia suuria asioita, kun tuntuu, että niinku pitäisi tulla lisäoppiaine. Tai silleen nyt puhutaan, että muutetaan. Mutta kun just oli puheenvuoro, että aika ei vaan riitä, kun sitä asiaa on oikeasti niin paljon ja se on vielä haastavaa, niin jotenkin tuntuu ehkä luontevammalta lisää oppiaine sellainen, että maailmantieteet eikä elämän katsomustieto. Mutta se taas vaatii lisää resursseja, lisää aikaa, kaikkea tällaista, niin se jotenkin tuntuu ehkä vähän epätodennäköiseltä. Mutta mitä mä voin omasta ET-opiskelusta sanoa, että pienryhmässä niin se opiskelu on kyllä paljon antoisampaa kuin suurryhmissä. Niin mä en tiedä, että miten sitten tulee, että jos niinku ET muuttuisi sellaiseksi, että 30 opiskelijaa on luokassa, niin se jotenkin, se olisi erilainen. Mä en tiedä, että onko se sitten huono juttu vai hyvä juttu, mutta nykyään silleen mä oon huomannut, että pienryhmissä se on paljon antoisampaa. Niin. Ja sitten oli sitten lainallisesta säädännöstä, että juuri, että ei voi sitten valia, mitä haluaisi. Ei mulla ole enempää. Kiitos ja kiitos myös mikityksestä. Tuo Ukri halusi vastata. Niin joo, hei, siis itse asiassa vielä semmoinen niin kuin asia, mikä tässä ei oikeastaan varmaan tullut ehkä kauhean hyvin vielä esiin. Siis että on hyvä jotenkin muistaa koko ajan myös se, että se ihan se niin kuin alakoulun pikkulasten opettaminen ja vaikkapa lukio-opettaminen on niin kuin aika rankasti eri asia. Ja jos sitä katsoo vain alakoululaisten näkökulmasta, niin sitten mennään yläkoulun ja lukion kohdalla niin, kuin niin pahasti pieleen. Ja sitten mä myönnän, että me varmaan lukio-opettajat joskus helposti unohdetaan niitä alakoulun asioita. Mutta että tässä mä, niin kuin, kun mä heräsin esimerkiksi tähän kommenttiin, että ihan kun että mä olisin sanonut nyt, että siellä M-saarella ei saisi opettaa kaikki eri. Mutta eihän se Kulosaaren niin kuin hieno juttu ole siinä, että ne kuulee, että mitä joku hindulainen syö pääsiäisenä, vaan että se keskustelee sen hindulaisen kanssa, joka on oikeasti siinä, ja he niin kuin kommunikoivat keskenään ja saavat siitä niin kuin sen kokemuksen, että toi on ihminen, ja tiedätkö, että me ollaan nyt tässä niin kuin jotenkin yhdessä. Ja kun siellä M-saaressa siellä ei ole sitä, eikä me voida ruveta niin kuin pakkokuskaamaan kaikkia Suomen hindulaisia, tietysti niin kuin joka kuntaan, että tänään te menette nyt koekaniiniksi tuohon koululuokkaan, vaan että jossakin paikassa voidaan tehdä tiettyjä juttuja ja toisessa paikassa tehdään tiettyjä juttuja. Ja sitten mä en tiedä, mitä se siellä alakoulussa on, kun mulla ei sitä omaa kokemusta ole, mutta että komppaan kovasti, mitä Anna tuossa puhut, kuulosti ihan heti jo niin kuin jotenkin lukiopedagogiikan asioilta. Että siis
katsomusopetus on niin kuin keskustelua ja se on kommunikaatiota. Ei se ole tiedon antamista eikä varsinkaan kaatamista. Se ei ole luentoja, se ei ole ulkoa oppimista, vaan se on sitä niin kuin oman identiteetin ja elämänkatsomuksen niin kuin rakentamista, siihen niin kuin semmoisten tökkäysten saamista, niin kuin uusien näkökulmien avaamista. Ai tolleenkin voi ajatella. Niin kuin, se on paljon enemmän niin kuin tätä duunia. Ja niin kuin silloin, no joo, okei. Okay. Mutta se on niin kuin hieman ehkä erityyppistä. Kiitos. Meillä on varttitunti aikaa enää, niin oliko tämä Ukri sun loppupuheenvuoro? Tämä saattoi olla vaikka minun. Hyvä, joo, se kuulosti siltä. No, eli nyt loppupuheenvuorot samalla. Mennään Esa aloittaa. Joo, kiitos opiskelijalle ja Ukrillekin loppupuheenvuorosta. Ihan vaan sen verran sanoisin, kun tähän tuli nyt nämä ihmisoikeudet ja kulttuurijuttu ja muu, niin ja tämä aineiden, asioiden paljous, niin ja ajatellaan vielä siinä alakoulun puolella, niin kuin myös sitten tosiaan näitä nelos-, vitos-, kutosia ja yläkoulua, niin korostaisin, että tätä ihmisoikeuskasvatusta, globaalikasvatuksen eri osa-alueita, mediakasvatukseen ja muiden integrointia näihin globaalikasvatuksen teemoihin, niin sitä pitää nyt saada siis myös tähän laajentuvaan yhteiskuntaoppiin ja historiaan, että ihan kaikki ei ehkä kaadu tähän, jotta, ja senkin takia tärkeä, jotta tämä keskustelevuus ja muu, niin kuin, että siitä, se ei ole hyvä katsomusaine ET tai uskontaa muu, jos ne kaikki tietolaarit kaadetaan niin kuin sinne, eli että, mutta asetetaan vaatimuksia sinne todella sinne yhteiskunta oppii laajenevaan ja myös historiaa ja totta kai sitä kulttuuritapakasvatusta, että musta niin kuin tämä, kun tuolla yhteisöpedagogikoulutuksen puolella, niin tämä aktiiviseen kansalaisuuteen kasvattaminen, niin tämä yhteiskuntaetiikka, että se ei yhteiskuntaetiikka kuulu niin kuin pelkästään ET:hen tai uskontoon, vaan että sillä tavalla, ja sitten myöskin näiden eri oppiaineiden vuorovaikutus, koulujen teemapäivät ja tosiaan ulkopuolisten vierailijoiden kutsuminen niihin, ja kaikki tällainen, että ajatellaan nyt siis koko kylää ja koko koulua ja kaikkia näitä juttuja sitten myös tässä kokonaisuudessa. Kiitos. Kaisa. Niin jo, tässä oli nyt taas niin paljon pääsekoa tästä, kun tässä on ala-asetta, yläasetta, lukioa ja niin edelleen. Niin semmoiset, että se on niinku hirveän vaikea tämmöistä keskustelua niin kuin pitää just koossa, niin kuin, että kenelle mä puhun ja kenelle mä vastaan. Mutta mulla tietenkin sydäntä lähellä kaikessa eniten on se ala, just niin kantelupukin kautta, ehkä niiden kokemusten kautta, mitä mä oon sieltä kuullut, niin sydäntä lähellä on ne pienimmät lapset ja ala-aste. Ja se, että lopetetaan lasten indoktrinointi uskontoihin Suomen kouluissa. Et sen takia mä pitäisin niinku erittäin tärkeänä, että me puhdistettaisiin pöytä niinku kaikista näistä vanhoista malleista ja aloitettaisiin se uusi katsomustieto, että et perinjuuri niinku katsottaisiin, että mikä on tarpeellista ja mikä on lainmukaista, Euroopan ihmisoikeussopimuksen mukaista ja niin edelleen, niin että me tarvittaisiin siihen se uusi alku. Et kaikki näin, mitä Ukri, sä puhut kauniita asioita siitä ETstä, eli kyllä mä oon samaa mieltä sun kanssa, ne on kaikki hyviä ja kauniita asioita, mutta ne ehkä just painottuu enemmän just sinne lukion ja osittain yläasteen puolelle, että tietenkin ihanen maailmassa musta se olisi hienoa, että kaikilla lapsilla olisi ala-asteen esimerkiksi se yksi yhteinen aine, ja sitten jos olisi resursseja, niin sitten ne voisi valita, että ne voisi sitten suuntautua sit eri osiin siinä ja valitaan niin edelleen, mutta tämä todellisuus nyt kun on semmoinen kuin on, niin mä, ja minusta se oli hirveän hieno kuulla, onko Anna sun nimi vai mikä, niin että hirveän hieno, että sä oot niin kuin noin innoissaan siitä omasta oppiaineesta ja näet sen noin tärkeänä ja hienona ja syvällisesti mietit sitä, mutta tämmöiselle täysin maalikolle tuossa, niin toi vaikutti jo, niin kuin siis, se kuulosti niin, niin semmoiselta, että ihan sama kuin joku astrofyysikko täällä olisi sanonut, että pitää opettaa kosmologiaa nyt kaikille oppilaille niin kuin 5 tuntia viikossa. Se on niin tärkeä ja ihana aine. Ja se on hirveän hienoa tietenkin, että jokainen opettaja on innostunut omasta oppiaineestaan, mutta että, niin kuin, että jos ajatellaan niitä ala-asteen oppilaita, niin ne ei ehkä ihan noin syvälle niihin asioihin kuitenkaan ehdi. Joo. Okay, niin, joo, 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 no mut ihan, no mut, et joka
tapauksessa vaikea ja monimutkainen aihe, mutta et minä haluan ajatella niitä pieniä lapsia ja suvaitsevaisuutta ensisijaisesti. Kiitos. Ja Tuula. Joo, muistaakseni paneelikutsussa sanottiin, että rajoitetaan peruskouluun tämä keskustelu, mutta kyllähän tässä muutettavat muuttaen tietysti sopii muuallekin. Mutta muistutan, että peruskoulussa on koko, niin kuin, se on kuin pienoisyhteiskunta, että siellä on kaikki kokonaiset ikäluokat läsnä ja sen takia se on tavattoman olennaista, että koulu on se moninaisuus ja se monikulttuurisuuteen, tässä nyt puhuttiin, mun mielestä monikulttuurisuus on enemmän kuin moniuskontoisuus tai eri kulttuurit, niin kuin ulkomaalaistaustaiset oppilaat tai näin, vaan jokainen meistä on monesta kulttuurista. Juuret voi olla hyvin moninaiset ja murteet ja niin edelleen. Että kaikki se rikkaus saisi siellä peruskoulun arjessa näkyä niin opetuksessa kuin sit koulun elämässä, juhlissa eritoten ja siinä kohtaamisissa, ruokapöydässä ja välitunnilla ja niin edelleen, että se hyväksyminen sellaisena kuin kukin on, niin, ja se on katsomusopetuksen yksi tehtävä, antaa siihen eväitä, että ei se siellä oppitunnilla tarvitse kaiken tapahtua, vaan siellä annetaan valmiuksia ja vähän tönitään oikeaan suuntaan. Kiitos. Joo, siis tässä on nyt se, että kun me ollaan lukiossa, niin me en muistaisi, että mä olisin laittanut näin, että pelkästään peruskoulu, mutta joka tapauksessa niin tuonne Ressun peruskouluun, niin siellä ei ollut tiloja. Että mä olisin mieluummin halunnut tämän tilaisuuden sinne. No, mutta ei se tila haittaa. Se on minun vika. Joo. Ja mä sanon myös nyt, sit, kun muuta propagandaakin mainostettu, niin tuolla on sit näitä, jos joku haluaa ottaa matkaan. Siinä on ne korit. Ne on ne korit, joo. Hyvä. Joo. Anu. Joo, no mun mielestä ehkä liittyen tuohon, mitä Tuula tuossa kauniisti äsken sanoi, niin mun mielestä ikään kuin siitä johtuen, niin mun mielestä Suomessa on aika uudistaa tämä katsomusopetus. Mun mielestä tämä keskustelu heijastelee sitä ja sallia kaikille oppilaille yhteinen katsomusoppiaine ja päästä eroon tästä nykyisestä järjestelmästä, joka mun mielestä korostaa erilaisuutta ja siirtyä sen sijaan yhteisölliseen oppimiseen. Ja tämä on mun mielestä hirveän tärkeää, koska tämänhetkisessä järjestelmässä niin me luodaan mun mielestä meidän lapsille sellaista ajattelua, että on olemassa kysymyksiä, oli ne sitten eettisiä, filosofisia tai katsomuksia, joista voidaan keskustella vain samanmielisten kesken. Ja mun mielestä näin ei saisi olla. Kiitos, Amanda. Joo, olen tässä tullut keskustelun aikana, olen saanut paljon uusia hyviä ajatuksia, mutta mä oon kans ihan sitä mieltä, että nykyinen järjestelmä menee ihan liikaa enemmistön ehdoilla. Mä oon sen itse opiskelijana niin kuin joutunut kokemaan ehkä liiankin monta kertaa, että mä olisin valmis ehkä aika radikaaleinkin muutokseen just siihen yhteiseen katsomusaineeseen. Mutta että mikä siinä pitää niin kuin muistaa on just se, että sen täytyy antaa ihan yhtä lailla niin kuin valmiuksia kohdata monikulttuurisuutta ja antaa niin kuin opiskelijoille valmiudet siihen sitten taustasta ja uskonnosta ja muusta riippumatta. Joo. Kiitos. Mulle tuli yhtäkkiä mieleen, että onko mä edes sanonut nimeäni. Mä oon Maarit Fredlund ja mä oon myös Vapaa-ajattelijoiden liiton ainut työntekijä, taloudenhoitaja. Eli toimisto on neljäs linja yksi. Kiitoksia Jaakolle, Kimmolle. Kiitoksia yleisölle, jaksoitte aivan loistavasti ja meidän panelistit 0,5 litran vesipullon voimalla.